Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkää tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, josta saat hintaan 89 euroa, yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kovaydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hankit tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. Okei. Okay. No spread. Yes. Joo. Okei, okay. Sitten taas kohti uusia seikkailuja. Testoja Tuomo. Hei, mitkä oli ne tontut, muistatko ne? Tohelo ja Torvelo. Tohelo ja Torvelo, ja Juppa Duuriksi. Eikö me olla vähän niinku Tohelo ja Torvelo? Tai kaksi tällaista vittu töhöä, saatana. Tai sitten toinen, Pinky and the Brain. Ja Pinky and the Brain, joo. Tästä läppä terkkuja vaan mun valmennettavia. Mulla on 12 valmennettavaa. Ja mulla on ollut useasti sellaiset, että on niinku kaverukset valmennuksessa tai välillä on kämpikset. Ja mä oon aina, kun ne on mun WhatsAppissa ne valmennettavat, niin mä aina niinku laitan ne yhteisryhmään. Niin sitten tämän yhden ryhmän nimi on Pinky and the Brain, missä on semmoinen kaksi semmoista kaverusta. Niin, sitten niin, Power Rangerit ja teinikäiset putantinit ja kilpikonet ja kaikki on löytynyt aina. Toi on kans toi, toinen on toi, eiku venttaas, Urpo ja Turpo me sanottiin, sit oli Pinky and the Brain. Eiku Tohelo ja Torvelo oli se, mitä me sanottiin. Mut sit oli, se Urpo ja Turpokin. En mä varma. Mikä on kaikkien aikojen kovin tällainen piirretty juttu? Niin kuin, kyllä mä on se prätkähiiret. No, tiedätkö, kun mä en ole ikinä noista prätkistä oikein välittänyt. Ikinä ajanut no mä en ole prätkistä välittänyt siis silleen. Mulla on ehkä niin kuin aikuisena alkanut tulla semmoinen, että haluaisi jossain kohti. Mulla olisi kiinnäkin jossain kohti se, että kiinnosti ne. Tiedätkö, mikä on semmoinen yksi kanssa vitun lasten ohjelma, mitä ei todellakaan ole niin kuin kukaan selvinpäin keksinyt? Katuhai. Mä en ikinä nähnyt piirrettynä sitä. En koskaan nähnyt piirrettynä. Mulla oli figuurina niitä, mutta mä en ikinä nähnyt piirrettyä. Saatana, ootan, mä mokasin. Meni vähän pimeäksi hetkeksi aikaa. No hei, hopeanuoli. Mitä hopeanuoli? Olihan sekin aika kova. Tykkäsit sä hopeanuolista? Joo. Anteeksi, mulla katkes vähän tosta. Hopeanuoli on kova. Mä itse katon hopeanuolet siinä Subathonin aikana vähän aikaa sitten. Mut oota, kun mä näytän sulle. Katuhai. Nää katuhait, ne ui asfaltilla. Ja sit sillä näkyy se hain saha, tiedätä, siinä asfaltilla, kun ne tuli. Sinne oli ihan steroidille pumpattu tyyppejä, saatana. Niin oli, mä muistan sen. Oi. Mulla on katuhai, tässä on, mä näytän. Mä en ihan varma, onko tää katuhai, mutta mulla on leluja tää. On toi katuhai. On. Tiedätkö, mikä arvo siinä on oikeasti? Mä katsoin esimerkiksi prätkähiiristäkin, niin joku pyysi oikeasti niin kuin siitä prätkästäkin, pelkästä prätkähiiren prätkästä ja Suomessa, niin pyydettiin jotain 30 vai mitä siitä pyydettiin. Siis, niin, ja sitten oikeasti kun mennään silleen, että jos ne on vielä tiedätkö, avaamattomia, niin ne on vielä niin kuin arvokkaampia. Kyllä mä sanon ei mua kiinnosti, kato, kun mulla oli niitä, vähän kato, mullahan oli niitä ihan hemmetisti, mä mietin silloin, että kun tulee tulevaisuudessa tehtyä sale skidi ja tälleen näin, niin mä halusin aina säästää mun kaikki noi figuurit. Mullahan oli kaikki prätkähiiret, mulla oli niinku turtleseit ihan sikana ja mulla oli hiimäneet sun muut, siis mä oon ihan niinku figuurifani, mut sit ne jäi joskus jonnekin tonne Exan kellariin, enkä mä ikinä jaksanut käydä hakemaan niitä. Ja
sitten tota, niin, sit se soitteli, että nyt sä hakemaan, että mä heitän nää roskiin, mutta heitän vaan roskiin, ja mua kiinnostaa, mä jaksa sun niinku kellari tulee enää tonkiin. Tunnetila päissään tekee tyhmiä päätöksiä yleensä. Kyllä, kyllä, kyllä. Tuomo säästänyt viimeiset 20 vuotta maailman maskuliinisimpia leluja. Sitten saa tyttären, sit Tuomo vaan leikin noilla. Isi, mä haluan Barbie! Tuossa katuhae! Hei, mut mieti, mulla jäi prätkähiiristä. Mulla totani, on saanko kamera vähän järkevää. Vittu, kun tää on jotenkin vähän huonosti. Niin mulla jäi itse asiassa yksi noista prätkähiiristä. Niin... sen nimi oli Luigi, muistaakseni. Se oli se, prätkähiirissä oli sellainen pähkähullu professori tai sellainen. Niin mulla jäi se Luigi. Jäi. Se on ainut noista prätkähiiristä. Ja se Luigi mä annoin mun tyttären. Mun tyttärähän heti ensimmäisenä, kun se oppi leikkissä, niin se reppi se hiukset irti. Se hiukset oli sellaista muovia. Niin, sitten mä liimasin sen pään uudelleen, niin kuin ne hiukset kiinni. Sitten mulla oli piilossa se oikeasti varmaan vuoden. Sitten mä annoin sen vuoden päästä sille, kun se oli vähän kasvanut. Sitten se oli vaan sille ihan hämillä. Se luuli, että mä olin heittänyt roskiin. Mä sanoin, että ei kun iskä korjaa sen, että iskä ei vittinyt antaa sitä sulle. Että sen takia, että ei tule mitään liimaa, tiiätsä. Kun siihen aikaan vielä niin kuin söi helposti just niin, ottaa jonkun lelun suuhun tai tälle. Aivan. Joo. Kyllä. Onko reenit? On noin. No mä en nyt tällä viikolla päässyt reenaamaan kuin yhden kerran, mutta siis mitä mä nyt viime viikollakin reenasin, niin kyllä mulla on reenit kulkenut ihan hyvin. Niin mä itse asiassa huomannut vaan sen, että jos mä vedän yksijakosella tai sitten mä vedän kaksijakosella, se on oikeastaan ihan sama, mutta mä huomaan esimerkiksi, että mulla menee jalkareenit menee niin perille, että mä en pysty välttämättä, mulle saattaa jopa riittää se yksi kova jalkareeni viikkoa, että mulle ei meinaa palautua ne jalat, niin kuin, ne menee niin tukkoon, että mulla on sen jälkeen tuossa eilen aamulla, oliko se eilen aamulla vai tänään, kun oli silleen, että katsoin mun reisistä, sanoin, että huomaa kyllä, että joku käynyt salille, sitten mä aloin katsoa itse mun jalkoja, mä olin, vittu näille on tapahtunut, ne oli niin turvonneet, tiedätkö, ne reidet. Ja sitten mulla on niin kiva, mun käydään portaat alas, kun tää on ylimmässä kerroksessa tää kämppä, mä käydään portaat alas. Just tuntuu, että mä meinaan kaatua, tiedätkö, polvilta, kun on niin, tiedätkö, mennyt, ottanut hittiin noi. Et tuntuu, että yläkroppaa pystyisi pumppaamaan niin kuin helposti monta kertaa niin kuin viikkoa. Joo. Mä itse teen tällä hetkellä aika paljon kardioa, niin tee vähän liikaa ehkä, vaan jotenkin mä hurahdan siihen, tiedätkö, se on niin helppoa, se on kivaa, se tuntuu hyvälle, tiedätkö, urheilu lähtee, hyvä olo, hormonit käyntiin, tiedätkö, hiki virtaa, verenkierto, mun kroppa herää siinä. Mä teen sitä vähän liikaa, siinä mä oon joutunut, tiedätkö, tää läppä, mutta siis viimeiset 6 päivää, joka ilta, mä oon tilannut mäkkärin kotiin. Ja niin, se mäkkäri on, tiedätkö, 5 triplajuustoa. Mä syön 5 triplajuustoa joka ilta, iltapalaksi, ja vittu, mä tuun vaan kireämmäksi. Niin, tai ihan naurettavaa. Siis, niin, niin. Mä syön sen takia, että mä yritän hidastaa sitä painon putoamista, sitä kiristymistä, koska mä kiristyn liian nopeasti, ja mä huomaan, että mulla alkaa vähän lihasmassa sulaamaan, niin mä äkki vaan niin fiinaan sillä, koska jos mä alan syömään tässä nyt riisiä, niin se ei tule hidastaa sitä vauhtia ollenkaan mulle. Mä saan tietenkin pyöreyttää ja treeniteho siitä, mutta mun pitää oikeasti vähän himmata, koska mä menen... ei tarkoitus ei kuitenkaan vetää mun kisakuntoon niin kuin tässä. Vähän vaan, niin mä tykkään vaan pysyä hyvässä kunnossa nyt ja treenata. Mulla on ehkä vähän itsellä jopa semmonen... Mä en oikein tiedä, mitä mä tavoittelen. Mulla on se tavoite, se fysiikka, mä haluaisin tehdä 5 kiloa lavalle. Mut vitsi, kun mä söin niin paljon, että mulla alkoi tulee vähän semmonen niinku... Ei nyt enää jaksa tätä rakennuskaudun väkinomasta syömistä, mikään ei maistu. Ihan semmoista kuin, alkoi vaan tökkimään, tiedätkö? Sitä kun skippailee aterioita, ei jaksa enää, kun alkoi olla lähemmäs 120 kiloa, se on turvunut pallo. Niin nyt kyllä. Mä oon 105 kiloa, niin mulla on vitu fresh, jolloin vatsalihakset pinkottaa vaan 8-packia tuossa niin esillä ja niin kuin hyvä olo ja energia ja kaikki kulkee sillä, mutta vähän semmoinen, niin kuin, pitäisikö nyt rakentaa lihasmassa, vai haluanko mä vielä kiristyä. Mä oon vähän semmoisesti, että mä nyt vaan treenaan ja oon ja teen ja nautin tästä jutusta, tiedätkö, että ilman sen suurempaa stressiä sit päämäärässä, että tehdään vaan asiat oikein, treenaan, syön oikein ja fiksusti ja teen kardiot ja vatsat ja
antaa sen kehon niin kuin muokkaantua siksi, mihin se muokkaantuu tässä nyt. Niin kuin, että kyllä, kyllä. Ihan siinä niin kuin, tärkeintä on se, että, niin kuin, että sä tunnet sen sun oma olos niin kuin, oikeasti hyväksi. Että sehän on niin kuin, kaikkein tärkeintä, että sun pitää vaan seuraa se, että, sä, että ei mene silleen överiksi, koska mä tiedän tosta, että kun itse on kans semmoinen niin kuin kuuntoilija, että sit kun oikeasti siihen, että tiedät, sä hörähtää taas siihen, että tulee se oikeasti se jäätävä tatsi, niin sit tatsista on hirveän niin kuin, vaikea päästä niin kuin irti. No, mä vaan tässä nyt. Tää on just toi, mitä sä sanoit, niin mä oon just tässä. Mulla on just toi vähän. Joo. Että... Mut siinä on se riski vaan, että sit kun se tatsi on niin jumalattoman voimakasta, niin siinä helposti voi tulla ylikuntoa, mikä on sit oikeesti, että sitä kannattaa seurata. Et jos sulla alkaa tulla sellaista, että sä saat happea, että sä haukut happea sille, tai tuntuu sellaiselta, että susta tuntuu, että sä saat ylihappea, niin se on jo yksi semmosia niitä merkkejä, että sulla on mahdollisesti ylikuntoa puskemassa. Ja sit se, että tuntuu, että ei meinaa enää palautua, tietysti kunnolla treeneistä. Mulla on itsellä meinaa ollut ylikunto joskus, ja silloin kun mulla oli se, niin yksi tämmönen, mä en muista se oli vissiin kilpailijakin, että mä en muista, oliko se joku penkkipunnertaja, ja sitä oli kiinnostanut keholavat ja tälleen, että se oli kovassa kunnossa ollut, ja ties myrkyistä ja sun muista ja kaikkea, ja sit mä kerroin silleen, että joo, että mulla on nyt tälleen, että mä treenaan tälleen, ja sit se oli, että ootko miettinyt, että sulla saattaa olla ylikunto, että no sun oireet kuulostaa siltä, ja sitten se sanoi mulle, että hän on lukenut sen jenkkitutkimuksen, että oliko se 20 grammaa glutamiinia päivässä 2 viikon ajan, niin sen pitäisi jo jeesaa siihen jotenkin siihen ylikunnon palautumiseen tai jotain. Mä itse vedän glutamiinia 30 grammaa päivässä. Se on maannut semmoinen glutamiini. Kaikki aina vittu puhuu kreatiinista. Mä sanoin, mitä vittu, glutamiini tekee täysin saman asian kuin kreatiini. Sekin nestettää lihassoluun. Sen lisäksi... Kyllä. Glutamiini vahvistaa sun immuniteetti, eli se mahdollistaa ehkä sen, että ehkä sä yhden flunssan saatat skipata vuodessa, jos se vahvistaa sun immuniteetti. Se antaa sulle viikon lisää treeniaikaa, ja kaiken lisäksi glutamiini on pienissä määrin myös osana, koska se on aminohappo, se on proteiinia, niin se on myöskin proteiinisynteesissä pienesti mukana. Niin minkä vitun takia jengi laittaa rahansa jokin vitun kreatiini, millä ei ole mitään vitun vaikutus loppupeleissä, kun glutamiini tekee täysin saman asian, ja se on paljon tehokkaampaa. Mä oon aina käyttänyt glutamiinia tosi paljon ja mä uskon siihen, että se on vähän niin kuin, tää on lisäravinteet on kanssa yksi vitun uskontolaji, että no mitä lisäravinteet kukin tykkää käyttää, joku nyt ottaa arginiini, jollain aina se vitun beta-alaniini, että sä persereikä. Mutta arginiinikin toteutetaan yleensä väärin, koska oikeasti niin kuin, että arginiini kun sä käytät, niin arginiinin rinnallehan kannattaisi ottaa L-glysiini. L-glysiini, ja mä oon näitä aminohappoja tykännyt tutkia ja tällainen, L-glysiini, kaikki näitä ihoireiden takia, bla bla bla, niin ne keskenään, L-glysiini ja arginiini, ne kompensoi toisensa keskenään. Eli arginiini auttaa glysiiniä imeytymään isommissa määrin, ja sitten taas glysiini parantaa unenlaatua, se piikkaa kasvuhormonituotantoa, siinä on kaikki monia hyviä vaikutuksia. Ja sen takia se pitäisi ottaa se arginiini kanssa illalla, ennen nukkumaan, jolloin sieltä kasvuhormonituotantoa nimenomaan tulee, kun kaikki on ottaa sitä ennen treeniä. Että se on vähän, ottakaa sen nukkumaan menoon. Sekin on muuten yksi. Minkä takia kaikki aina laittaa hirveästi lisäravinteita sen treenin ympärillä? Mä ymmärrän aminohapon ja mä ymmärrän hiilihydraatti, koska ne, ja ehkä kaliumi, koska niiden tehtävä on pitää sitä treenin tehoa yllä. Mutta hirveästi aina puhutaan lisäravinteista tai boostereista sen treenin ympärille. Joo, se on tärkeä asia kohta, mutta se ei ole sillä, milloin se lihas kasvaa. Milloin se lihas kasvaa, on kun sä nukut ja palaudut. Jolloin sulla kannattaa olla ravintoaineita siellä sun kehossa, rakennusmateriaali, että se ylipäätään pystyy palautumaan ja kasvamaan. Jonka ansiosta, tai jonka takia mä useasti rakennuskaudella, mulla on yöpöydällä, mä syön iltapalaksi vaikka kananmuunia ja tälleen niinku rasvapitoisen iltapalan. Sitten mä menen nukkumaan, mä herään 3-4 tunnin päästä, mulla on siinä yöpöydällä protskusheikki, oliiviöljypullo, protskutaama, oliiviöljyt, mä saan taas proteiinisuunnitelman uudestaan käyntiin, käytännöllistää sen helpon proteiinilähteen silloin yöllä, niin kuin otat taas yhden aterian siihen väliin. Et kun oikeasti puhutaan omistautumisesta sun muusta, mutta ei, otetaan se, aina kaikki aina puhuu, että pitää ottaa protskua treenin jälkeen. Älkää ottakaa protskua, ottakaa hiilari, se on paljon tehokkaampaa kuin proteiini, se on 100% varmasti paljon anabolisempaa kuin se proteiini sen treenin jälkeen, ottakaa hiilari sen treenin jälkeen, mutta sekin on niin kuin, että kyllä. Ihmiset tosi useasti keskittyy tosi väärin asioihin, kreatiini ja sitten vittu proteiinijuoma treenin jälkeen, että
No, ehkä tämän takia kannattaa joskus miettiä niin kun itse, vaikka jos joku haluaa oikeasti kehittyä ja ihan tuhlaa aikaa, niin palkkaa sulle valmentaja joku, joka tietää näistä asioista. Että sä saat näitä hyötykäytettyä kikkoja ja työkaluja heti siinä treenuuran alussa. Etkä sit, että sä teet 5 vuotta vähän hitaammista kehitystä, kun sulla olisi ollut oikeat kaltaiset työkalut, ohjeet, niin se on paljon nopeampaa. Tälleen mä ainakin itse toimin. Mä aloin heti niin kysellä mua viisaammilta, ja voit sä auttaa, voit sä tehdä mulle suunnitelmia. Mä olin heti, niin kuin, että en mä ollut sille, kyllä mä vittu osaan, koska silloin se yleensä stoppaa sit se edistyminen. Niin, no mulla ei itsellä, mulla ei oikeastaan ikinä silleen mitään varsinaista coachia ollut, vaan mulla on ylipäänsä, niin mulla on niin kuin mun ympärillä ollut niin paljon valtava määrä oikeasti tietotaitoa omaavia ihmisiä, jotka on sit antanut sitä niin kuin tietoa, jakanut ilmatteeksi mun kanssa, että niistä on tullut niin kuin ystäviä. Ja sit vähän niin kuin ystäväpiireissäkin vähän kun menee silleen yleensä, että niin kuin sä annat toiselle jotain, niin toinen vastavuorossa antaa sille niin kuin ystävälle takaisin jotain tai tälleen näin niin kuin puolen jos toisin vähän niin kuin, että semmoinen reilu kerho kokoontuu kirjaimellisesti. Niin, ja sitten mun faijapuoli taas opetti paljon sit niitä voimannostekniikoita, koska se on niin kuin voittanut niin kuin noit SM-mestaruuksia sun muita niin kuin joskus nuorempana ja sitten vähän vanhempana on vetänyt veteraanina ja kaikkea, niin joo, siltä tosi paljon sit kaikki oppi niinku penkkitekniikkaa ja se vieläkin katsoo paljon noit mun kaikkea, jos mä kyykkään tai penkkaan tai jotain, niin sit kun nähdään silleen, että mä katsoin sen sun penkkivideon, niin kun, että pientä hiomista tossa, niin hän näytti mulle tota, niin sit kaikki nämä voimannostohommat ja sitähän me käytiin, mä muistan kun mä olin, olisikohan mä ollut, se on ollut 94, mitä mä oon ollut, 7-8 vanha, niin silloin tuli Vintiöt, niin kuin oli suosittu. Ja niin mä olin saanut just sen, Vintiöt on kaikki nämä, missä on Samuli Edelmanin, Santer Kinnunen, Kari Hietalahti ja mitä on kaikki nämä Raneon Kingi ja kaikki tietysti tällaiset jutut, nämä sketsihommat. Niin mä tekin CD:n ja siihen aikaan oli semmoinen C-kasetti vielä. Vanhoja oikein ei ollut CD:t vielä tullut, oli C-kasetti. Niin kuunneltiin Raneon Kingi ja sitten me ajettiin hiatsuun. Paijapuoli otti vielä muistaakseni vähän prenkkuu siinä ja sitten se oli sen kaverikuskin ja mentiin hiatsuun. Hyvä, että sä sanoit toi, että joo, mentiin hiatsuun ja faija otti siinä prenkkuun samalla ja kaveri oli kuskina, niin kuin se oli hyvä lisää. Joo, niin nyt mentiin sinne hiatsuun, oltiin siellä. Sitten mulla oli vähän tietysti silleen niin kuin jotenkin ehkä vähän tylsää, kunnes mä näen niin kuin kun mä olin kattonut niitä vahvimieskisoja ja kaikkea, mä näen niin kuin siellä semmoisella jäätelökioskilla, mikä siinä hiatsossa oli siihen aikaan, semmoinen jätskikioski, ja sitten siellä on semmoiset vanha-aikaiset puupenkit ja pöydät, niin mä näen sellaisen valtavan kokoisen äijän siellä tälleen näin, ja siellä on 2 daamia kainaloissa, brunette ja blondi. Ja sitten mä kysyn faijapuolelta tälleen, onks toi Riku Kiri? Ja sitten sanoin, että joo on se, mä haluan käydä pyytää nimmarin siltä. Sanoin, että pyytää sitä. Sitten mua jännitti, mä menen vaan silleen, niin moi, oot sä Riku Kiri? Oonhan mä. Sitten mä oon silleen, että saisinko mä sun nimikirjoituksen tähän mun lippikseen? Jos sä kynän meille jostain järjestät, niin eiköhän toi nimmari onnistu. Sitten mä menen siihen kioskille silleen, että onko sulla lainaa jotain kuulakärkikynää tai jotain. Sitten mä annan sen Riku Kiri vetää nimmari. Ja eiköhän mun mutsi sit pesä sen mun lippiksen pesukoneessa, jolla se nimmari lähtee sit lätsästä veke. Ai vitsi. Mä en ole kyllä nimmareita hirveästi ikinä kerännyt. Mä en ole oikeastaan ikin ketään varmaan niihin aikoihin. Nykyään on jotain kuvia. Jos joku kysyy nimmari, se on silleen, että mitä vittua sieltä 90-luvulta tehdä, että sä niin teleportan tänne. Joo, joo. Kyllä. Kyllä noita ovihommikin kun teki, niin sitten tuli jotain tällaisia, mitkä fanitti tai jotain. Se oli tosi outoa. Niin, voidaanko ottaa tuonne yhteiskuvaa? Se oli tosi outoa. Niin kuin. Joo. Joo. Kyllä. No, mä kävin tänään tota niin hittomata koko aika kuuluu noin sakelin viestiä. Niin käytiin tänään tyyppää tuossa Fox Centerillä, kun siinä on semmoinen ruokapaikka kuin Hermanni. Niin käytiin tota niin siinä syömässä. Senia on se joskus käynyt syömässä, sitten se sanoi, että se oli ihan hyvät pöperöt. Mä sanoin, että no mennäänkö safkaassa, ja sitten käytiin safkaamassa. Mä totta kai katsoin ekaksi lounaslistaa, että voiko syödä siellä, koska mä halusin mennä täysin niin kuin karnivorelle tänään. Ja
mä olin päättänyt se eilen illalla, että mä siirryn täysin karnivorelle, että kaikki niinku hiilarit jätän pois. Ja sit mä katsoin sille, että possu, mikä tarre siu kastikkeessa. Mä ajattelin ihan sama, vaikka siinä on joku kastike. Mä vedin varmaan pihveä siihen lautaselle, joku valehtelemat 9. Semmoista isoa possupihviä, sitten mä laitoin vielä kananmunia, sellaisia lohkot. Ne oli sellaisia kokonaisista kananmunista puolikkaaksi vedettyä, niin varmaan niitä valehtelematta 6-8. Ja sitten sen ja vaan kattoo siis silleen, meinaatko sä oikeesti syödä noin kaikki? Mä meinaan. Sitten mä syön. Sitten tuli pari kohtaa, tuntuu, että tekee tiukkaa, kun sitä kastiketta ei ollut paljon. Ja sitten kun mä en saisi mitään kastikkeitakaan laittaa, että se kaikki kastikkeetkin pitäisi jättää, tietysti silleen vekka. Sitten mä syön sitä. Sitten mä oon just saanut syötyä, se on vaan tälleen, että mä kelasin, että sä et oikeasti jaksa syödä noita kaikkea, että sä jätät tohon noin. Mä olin silleen, että ei, kyllä mä päätin, että mä syön näin, niin mä syön. Mä olin vielä ollut, kun mulla on yleensä, jos mä oon paastolla pitkään. Jos mä oikeesti, että jos mä oon paastoa harjoittanut ja ollut paljon sillä, niin et sä pysty, ei paaston jälkeen pysty vetämään hirveet määrin. Mä ihan itse yllätyin vielä silleen, että mitä hittoa. Niin ja sit mulle niin kun, mut tuntuu, että mulla alkoi tulla jo nälkä uudelleen. Mä toivon, että mulla ei nyt täällä karni. Siis toi on mulla aina, kun me mennään syömään. Meillä on siis inside vitsi Mellun kanssa. Ja me aina sanotaan, niin kun, että syötiinkö me jo. Kun me aina sanotaan, että me mennään ravintolaan. Sitten me mennään ravintolasta ulos ja sitten mä aina sanotaan, syötiinkö me jo. Että se on semmoinen läppä, mikä meillä on syntynyt siitä, kun me aina syödään. Ja sitten jää edelleen nälkä, sieltä miettii seuraavaa paikkaa. Et se on ihan kans klassinen, että mä menen ravintolaan ja sitten mä olen jo suunnittelen, että okei, mennäänkö tässä ravintolaan ja sitten seuraavaksi tuonne ravintolaan, koska mä voin tilata ruoan. Mulla on kans toi, että se ruokahalu niin se tulee todella nopeasti. Mutta me kehonrakentajathan yleensä, eli jos mä syön 6 ateriaa päivässä, mä 12 tuntia vaikka niin on se ruokaväli. Niin se on 2 tunnin välein. Sun menee 1,5 tuntia syödä, sä oot 1,5 tuntia syömättä. Tiedät sä, että sitä joo, vaikuu. Joo. Mut nyt mä huomasin, että sitten kun oli käynyt syömässä, niin sit mä ajattelin, että nyt mä annan oikeasti, kun karnivorella on se, että sun pitää vetää se kirjaimellisesti. Sä paastot sen jälkeen, että sä oot oikeasti niin pitkään syömättä, kunnes sulla tulee se ihan jäätävä nälän tunne. Niin ei mulla meinannut tulla sitä nälän tunnetta juuri ollenkaan. Mulla tultiin tähän, kun oltiin kävelemässä tälleen ja tultiin tähän kämpille, niin sit mä olin, kun laittelin näitä niin konetta ja tällaista niin tähän valmiiksi, niin sit mä sanoin sen jälleen, että ei jumalauta, että nyt on oikeesti huonoilla. Toi on oikeesti sellainen olo, kun olisi vetänyt jotain nikotiinipusseja ihan sikana ja tälleen. Sit se oli sitä, että oot syönyt sen jälkeen ollenkaan, kun mä käytiin syömässä. Mä sanoin, no en oo syönyt tämä mitään. Tää oli eilen. Ei tänään. Niin tänään käytiin syömässä siis. Joo, tänään käytiin. Me käytiin joskus yhden aikaa. Niin mä oon nyt, niin kuin, nyt vasta. Joo. Niin, joo. 6-7. Mitä tässä tulee? Joo. 6-7, 6,5 tuntia. Joo. Niin, nyt vasta alkoi tulla silleen niin, että on se alkaa tulla huonoa. Silloin niin kuin kätevämpi esimerkiksi, kun ollaan rehellisiä. Anteeksi. Joo. Ollaan rehellisiä, niin kuin tämä aina sanoo, että tietysti, että aika rahaa. Että mitä enemmän mulla menee aikaa siis syömisessä ja kaikkea muuta hommissa, sitä vähemmän mä kerkeen tehdä töitä esimerkiksi. Niin jos sä vietät vähemmän aikaa ruokapöydässä tavallaan tolleen, niin se on tosi hyvä tyyli. Niin kun, ja sulla jää enemmän aikaa tehdä kaikkea muuta tärkeää. Kyllä. Ja toi on kans yksi syy, minkä takia mä aina sanon, että toi D-hytti on hyvä, koska mä treenaan niin harvoin tai niin vähän tavallaan. Niin mulla jää aikaa enemmän, koska sä tiedät sen, jos sä menet salille, sä reenat kovaa, et saa heti skarppina sekä. Mulla menee hetkenkään palautua siitä ja siihen menee niinku puoli päivää siihen yhteen treeniin, semmoista niinku tehokasta energia-aikaa. Se ja sitten saattaa tapahtua se, että sä oot ihan niinku sen treenin jälkeen sä oot niinku aika väsynyt. Niin sitten niinku, mä hain takaa, että sä palaudut sen treenissä, sä oot taas vallan työkykyinen. Että en mä suoraan treenistä, en mä voi tulla tähän aika jaho. Podcastia. Mä oon ihan sellainen, kerään kärpäsi vaan, tiedätkö, niin kuin, että ei sitä pysty tehdä sillä lailla. Että sitten taas, että kun mä teen treenaan joka toinen päivä salilla vaan niin kuin painojen kanssa, niin mulla jää enemmän aikaa tehdä töitä ja näitä podcasteja muita sitten tietysti. Että, kyllä. Että sillä lailla aika hyöty. Mitä muita jänniä diettejä sä oot? Sulla on toi carnivore ollut, onko se nyt sun mielessä semmoinen, niin kuin, mihin sä oot nyt niin kuin,
tai tuntuu ainakin, tai kuulostaa siltä, että sä oot oikein niin uppoutunut siihen ja se on sun juttu. No nyt mä oon uppoutunut siihen oikeasti, kun musta tuntuu, että mä oon joka kerta sen toteuttanut niin kuin päin helvettiin, koska siis senhän on aika moni kehonrakentajakin toteuttanut. Senhän on toteuttanut Rich Piana ja kaikki muutkin. Ja tälleen näin, Richhän muistaakseni, sehän veti, kun se toteutti karnivore, niin sehän veti suurimman osan lihasta raakana, jos mä en väärin muista. Mutta niinku, kyllä niinku nyt kun on katsonut, niinku, että mitä kaikki ei täyttä faktaa ole niistä, että voisi tapahtua näin ja noin ja noin. Mutta mä voin sen sanoa, niin kuin mä äijälle laitoin ääniviestiäkin tuossa, että mä 1,5 viikkoa ollut nyt ilman niinku, oikeasti kortisoni astmalääkettä. Ja mä en ole edes ollut millään karnivoreilla vielä, vaan mä oon ollut tosi niin kuin vähillä hiilareilla. Et no nyt vähän niistä omenoista, mitä on saanut se hiilarin, ja sitten just joku porkkana ja joku ananaksen tynkä. Niin sit on tullut ne hiilarit, ja sitten on muuten niin kuin ollut rasvat ja proteiini on ollut se suurin lähde. Siis sun, niin kehohan sun keho polttaa ton hiilarin ihan saman tien. Ei se varastoi mitään glykogeeniksi. Että sä ainoastaan niin. Vaan saa vitamiineja ja mineraaleja sieltä just vähän sen. Niin että sä niinku... Et sä mitään hiilarivarastoja saat tankattua siellä millään tasolla, että ei se niinku varastaa sun, saat ketoosis edelleen tossa. Siis puhutaan niin. Tuomosta, jos on normaali ihminen, se on eri asia, mutta kun on enemmän lihasmassa ja tällä metabolia, niin se palaa saman tien. Tiedätkö? Mä voin sanoa, että pelkästään se, että jos mä vaan oon tekemättä mitään, niin mä poltan varmaan joku 400-500 grammaa hiilaria päivässä, että jos mä haluan olla ketoosissa, tiedätkö, niin kyllä mä joudun syödä aika paljon hiilaria koko ajan. Tai sitten vähintäänkin syöttäisiin niin paljon rasvaa, että sä käyttäisi sitä energiana. Kyllä, kyllä. Ei kun mullakin oli, mulla oli pakko niin kuin kokeilla tätä silleen niin, että koska mä huomasin sen, että mulla alkoi niin kuin, kaikki tuommoiset astmaoireet alkoi väheneä, mutta sitten mä huomasin sen, että nyt kun mä vedin noita niin kuin omenoita, niin musta tuntuu, että niinku niihin omenoihin mä aloin jäämään liikaa silleen koukkuun. Että sit tuntuu, että, niinku, että kohti sitä vetää jo 5.-6. omenaa. Sitten mä olin, että ei tässä ole jumala ole mitään järkeä, kun musta tuntuu, että mulla alkaa vaan se nälkä alkaa vaan entisestään kasvaa. Että se keho huutaa niinku oikeastaan hiilaria. Ja sitten kun se huutaa se keho sitä hiilaria, niin musta tuntuu, että kun mä näen jonkun suklaapatukan tai mitä mä näen kaupasta tämän karkkiin, niin on silleen, että vitsi mä haluun. Että kyllä mä niinku tuolla ruokavaliolla mä voin sanoa, että kyllä mä välillä ja saatoin ostaa jonkun jätskin, yhden jäätölön. Mutta niinku, mä huomasin heti, että saman tien teki, se sokeri tekee mulle niinku tosi pahasti hallaa tämän ihon takia ja kaikkeen. Ja nyt kun mä löysin jonkun, kun mä kävin mun vanhoja noita jotain videoita läpi, mitä mä en ole, semmoisia videoita, mitä mä en ole julkaissut, niin oli semmoinenkin video, oli joku poseerausvideo, kun mä olin karnivorella. Niin mä katsoin oikeasti, kyllä mä jotain silläkin karnivorella oikein on tehnyt, mä katsoin, että ei jumalauta, mä oon ollut kireäs kunnos. Niin se oli sen jälkeen, kun mä kävin niitäkin, on käynyt läpi, niin mä ajattelin, että kyllä mulla on pakko kokeilla toi. Ja kun mä toteutin sen silloin aikaisemmin, mä toteutin sen silleen väärin, että siellä oli välillä joukossa jotain, tuli syöt jotain makkaraa, mikä on aivan paskaa. Pekonia, mikä ei todellakaan ole niin kuin hirveän hyväksi pitkällä juoksulla, sitä koko aika vetelee. Ja sitten kun olisi ideana, että sä ottaisit suurimman osan niin kuin proteiinin ja rasvan lähteessä, niin se olisi just joku nauta tai joku, tiedätkö, tämmöinen kunnon siis, possupi. Sähän siihen ottaa lohta. Saa. Sitten saa omegaa kanssa. Omega on tosi hyvä kyllä palautumiseen, vähentää kaikki tulehdustiloissa kehossa sun muuta. Että sehän on ihan niin taika, että ihmiset syö, vetäkää omegaa, pitäkää omegatasoista huolteen kehossa, koska se edistää tosi paljon teidän lihaskasvua. Kyllä, kyllä, siis kyllä mä nyt oon katsonut, että pitäisi tota lohtakin, mä yhteen aikaan sitä söin ja nyt on jäänyt vähän vähemmälle sen syöminen. Ja onhan tosta nyt niin kuin paljon tosta lohestakin ollut juttu, että kuinka paljon siinä loppujen lopuksi tänä päivänä siinä lohessa sitä omegaa on, että sehän tuli se Netflixiäkin se, kun mä en ole ikinä sitä dokkaria kattonut, mutta siinä dokkarissa oli paljon puhetta siitä, että kuinka paljon loppujen lopuksi lohessa on, että paljon se lohi saa enemmän sieltä merestä niitä saasteita. Et kun miettii, että niin on se raskas, mutta paljon kyllä. Niin, niin että merileväs kuulemma olisi vielä paremmin niitä on, omegoita. On. Ja mutta sitten taas, että missä se lohi on kasvatettu. Et jos sä et, ei ole merestä, vaan esimerkiksi mullakin on ajatuksena, että mä haluaisin, että täällä Brasiliassa tosi paljon viljellään lohta. Tosi monesti ihmisillä on oma kotitaloja, maatiloja, niin niillä on sellaisia lampia, missä ne viljelee lohta tosi paljon, tosi yleensä. Sä ajat täällä maantiellä, niin sä vaan näet sellaisia lohilampia tuolla ympärinsä. Niin itse kyllä ajattelin kanssa, että se voisi olla makea juttu. Olisi se varmaan, jos se, niin ja sitten varmaan kun miettii, jos menisi tästäkin, menisi jonnekin pöndelle. Muistan, kun aikanaan tuli harrastettua kalastamista,
niin sitten on oikeasti niitä, minne niitä lohia on oikeasti istutettu niin kuin semmoisia pikku, just tämmöisiä pikkujärviä tai jotain niin kuin, niin sieltähän se saat oikeasti, tai ainakin koskee on laitettu niin kuin istutettu niitä ja niin onhan siellä niin kuin paljon, sinne harvemmin mikään mitään saasteita heittää tai mitään. Kyllä. Mutta en mä tiedä noista ruokavalioista, kun sä kysyit, niin kyllä mä sanon, että kyllä varmaan carnivore on oikeasti ruokavaliollisesti ylipäänsä. Se on mielellisesti ruokavaliollisesti, niin se on kaikkein rankin ruokavalio, mitä mä oon koskaan käynyt läpi. Että se, niin kuin mä kerroin sulle sen mun aikaisemman carnivore juttu. Oota. Sä oot rankin. Ja me puhutaan nyt niin kuin, kuinka... niin kuin, vitsi, mulla ei löydy sana, mutta siis niin kuin mahdollinen se on toteuttaa ympäri vuoden lopun elämää, että sä siirryt karnivorolle, oot vaan karnivoroa. Et pystyykö se, onko se niin, kuin niin rankkaa, oliko se olotiloja vai, et, koska mä aina ajattelen ruokavalioissa, että se pitää olla sellainen ruokavalio, että se on niin kuin pohja ja sen mukaan sä syöt vaan, tiedät sä, joku suunnitelma. Niin kuin, ruokavaliokin on omalla tavallaan, mä aina sanon, että se on uskonto. Tiedät sä, mun uskonto on ruokavaliossa kuuluu se, että mä ajattelen luonnonmukaisuus. Niin kuin mä en halua syödä mitään, mitä mä en tavallaan näe luonnossa. Okei, ehkä jotain hampurilaisen lättyä ja tämmöisiä ja juustoja, ei niitäkään mä en hyväksy hirveästi, mutta niin kuin puhutaan siellä, että et sä näe niin kuin karkkia tai pullia tuolla hirveästi kasvavan, tiedätkö, luonnossa. Kaikki mitä tulee luonnosta, niin kuin riisi, hedelmät, marjat, lihat, kanat, kananmunat, lohi. Niin kuin tämmöisiä mä ajattelen, että tälleen mä haluan syödä. Kaiken, mikä mä tavallaan pystyn saamaan luonnosta, niin sen mä syön. Niin kuin, mutta sitten taas, mikä ei kuulu siihen, mikä ei sieltä niin kuin, on vähän niin kuin keinotekoisesti tehty, niin I'm trying to stay out of it. Mutta kun mäkin on, kato, mä oon toteuttanut sen aikaisemmin väärin, kun mä oon käynyt tätä carnivore-sta niin kuin keskustelua sit myöhemmin vuosien saatossa nyt tässä niin kuin ihmisten kanssa ja tälleen näin, niin mä oon toteuttanut sen aina, vaikka mä katsoin dokkareitkin silloin tokalla carnivorella, mä silti jostain syystä nihistelin siinä jollain tavalla siinä syömisessä, kun oli pakko niin kuin omasta mielestä niin kuin päästä silleen nopeasti siihen semmoiseen tiettyyn tavoitteeseen. Kun carnivorella on oikeasti ideana se, että niin kauan kuin sä oot valveilla, niin jos sulla on nälkä, niin syö itseltä se nälkä pois. Jos sulla on oikeasti se hetki, että kun sä syöt, jos sä nyt syöt, ja sä oikeasti joudut syömään 2 kiloa lihaa, niin se on sit niin, sä syöt sen 2 kiloa lihaa, että sä et oikeasti tunne nälän tunnetta enää. Ja sit jos siitä menee vielä silleen, että sulla tulee, vaikka puhutaan, niin kun, että se olisi sun ensimmäinen ateria, ja sit mennään iltaa kohti, ja sulla tulee vielä se, että ennen iltaa, niin sulla on oikeasti nälkä, ja sulla on järkyttävä nälkä. Sit sä syöt, jos sulla on se, että sä pystyt syömään vain vaikka 1,5 kiloa lihaa, niin syö se 1,5 kiloa lihaa, tai syö 1,5 kiloa lohta, tai ylipäänsä kalaa tai tällaista, mutta niinku se, että se lähtee, se tiedät, se nälän tunne pois. Joo. Carnivorehan niinku alun perin, mitä mä oon ymmärtänyt, niin se on niinku, se olisi pelkkää punaista lihaa ja vettä. Ja sä et saa juoda kahvia, sä et saa syödä mitään vitamiineja, sä et saa käyttää suolaa, että se on niin brutaali ruokavalio. Ja sitten ajan saatossa niin jotkut on tehnyt sitten cheat-carnivoren, että on, saattaa ottaa välillä vähän jotain hiilarin tynkää. Sitten jotkut on tehnyt sitten sellaisen, että on siellä on joukossa saattaa olla kanaa, mutta ne lisää sinne tietysti kanan joukkoon, vaikka sitten vähän rasvaa, niin kuin voita tai tälleen, kun voita saa käyttää. Sitten sä saat käyttää jostain punaista maitoa, mikä kuulostaa niin jotenkin mun mielestä hullulta, joku maitokin, koska se lisää kumminkin tulehdustilaa jonkun verran ja tälleen näin. Itse on nyt niin kuin itellä on päänsääntöisesti ja sitten kananmunat ja kaikki tällaiset, niin mulla on päänsääntöisesti mun ruoka on niin kuin mä oon nyt pyrkinyt siihen, että mä vedän sitä punaista lihaa ja sitten kananmunia, että ne on niin kuin aika lailla se mun. Miten sä valmistat sen? Mä paistan esimerkiksi, mä vedän niin kuin ton jauhelihan pannulla, että no, mä ruskistan sen. Mut laitat sä jotain maustetta, onko se joku kastike? Vai syöt sä vaan ihan vitun rutikuivaa jauhelihaa ilman suolaa vai miten sä... Niin kuin... kylmä suolaa siihen lisään. Et kyllä mä mietin, että kyllä mä nyt jätän noit mausteetkin vekka, koska niitäkään ei periaatteessa, jos mennään siihen. Kun mä haluan kokea oikeasti sen
mä haluan kokea sen kerrankin silleen, mitä se maustet vähän niinku pitäisi tuo. Ja lisäät hermogenisen vaikutuksia, ja ne on luonnosta tulee, ne on yrttejä kasveja, mitä tuossa kasvaa. Ne on niin luonnollisia, että mä pitäisin kyllä mausteet mukana siinä. Mut kato, mutta kun karnivoressakin on, mikä sitä on tää, itse kun mä nyt, mun pitää katsoa tuossa kohtaan, niin karnivorella on, karnivorissa on se, että just kun jotain tiettyjä mausteita, jos ne on varsinkin kasvisperäisiä, niin ne kerää, niin se on oksalaatti, niin se on se suoja-aine, mitä niin kun, esimerkiksi jotkuthan suosii niin kun mausteiksi yrttejä ja kaikkea, tietysti tällaista. Mä dikkaan yrttejä, mä fiilaan kaikesta tämmöisestä, niin kun, että oikeasti jos haluaa kunnolla, että jonkun pihvin laittaa, niin sinne oikein kunnon yrttejä ja tällaisia. Mutta semmoisiakin, jos käyttää, kun karnivorella kun on, niin monihan kärsii, saattaa, jos ne menee ihan next levelille siinä karnivorella, niin ne saattaa kärsii oksalaattidampista. Ja oksalaattidampi on se, että kun kasvikset sisältää suoja-aineita, kun hullut kuulostaa, niin kasviksetkin elää, niin niissä on sellaista kuin oksalaattia. Ja se on sellaista suoja-ainetta, millä ne suojelee itseensä. Ja sitä, kun menee ihmisen, sitä menee aina ihmisen kehoon, kun me syödään jotain kasviksi. Niin siinä kohti, kun me siirrytään karnivorelle, niin jossain kohti meidän keho alkaa poistaa sitä oksalaattia, jolloin me kärsitään ihan jumalattomista esimerkiksi luu- ja lihassärryistä. Ja siitä puhutaan, että se on oksalaattidamppi, eli pahempi kuin krapula kirjaimellisesti. Että tämä on yleensä se, minkä takia hirveän moni ei tykkää mennä pitkälle karnivorella tai olla pitkää karnivorella, koska ne pelkää oksalaattidamppia. Okay. Ja se on oikeasti yksi nainen, sillä oli kestänyt oksalaattidamppi vuoden, kunnes se oli oikeasti lähtenyt kokonaan pois siltä. Ei ikään kuulukaan, mutta mielenkiintoinen. Joo. Mä kuulin joku tutkimuksen, että kasviksissa ne sisältää tosi paljon, tai vihannekset sisältää tosi paljon karsinogeeneja, että se on syöpää aiheuttavia juttuja. Että tavallaan, että luonto yrittää tappaa meitä ihmisiä tavallaan. Niin kuin, mä en tiedä, onko tässä kuinka paljon tehdään, mutta jonkun tämmöisen... mistäkään mä sen näin? Olisiko se ollut joku Joe Roganin podcastissa joku supertieteilijä tuli sinne selittää tällaista? Että... Hei, mietin Joe Roganin podcasti. Ihminen, joka on karnivorella, niin totta hemmetissä se ottaa siihen selittää jonkun, joka selittää, että niin kuin sisältää kasvikset sisältää tuolla. Koska oikeasti onhan siitä ollut tutkimuksia, että tänä päivänä ei tiedetä ollenkaan, jos me ei käydä hakemaan tuolta jostain karjatilalta niin kuin oikeasti luomuna jotain lihaa. Niin mistä me tiedetään, mitä tuohon lihankaan on tungettu? Ja sitten on ollut jo pitkää puhetta, että punainen liha saattaisi aiheuttaa kans jotain syöpää ja kaikkea tällaista. Että enemmän suosittaisi just vetää vaikka mieluummin kanaa tai jotain niin kuin muuta proteiinin lähdettä kuin punaista lihaa. Joo, siis. Mutta toikin on kai se, että kasvata omat lihat, omat lehmät tonne. Ja se on niin. Kai se vaihtoehto. Goals. Olisi kyllä kova. Olisi kyllä kova. Itse valmistaa kaiken. Se olisi. Kyllä. Oi, oi. Tuossa oli jotain hauskoja kysymyksiä. Mä yritin kerää. Joku oli laittanut kysymyksen. Tämä on mun mielestä hauskaa. Jos sä saisit olla yhden päivän jokin eläin, mikä sä olisit? Kotka. Toi on muuten aika hyvä. Kotka on muuten aika hyvä. Mutta mä en tiedä, mulla jostain syystä, koska sitä pidetään intiaani. Kotka on totta kai, se on tosi henkinen eläin kanssa, että sitä pidetään kaikissa näissä intiaani henkisyysjutuissa tosi pyhänä semmoisena eläimenä. Mutta mä olisin karhu. Mä dikkaan, mä fiilaan, niin kun varsinkin kun mä katoin, sä oot varmaan kattonut kans niin kun, animaation karhuveljeni Koda joskus kauan sitten. Joo, lasten on. Joo. Joo, niin siinä tuotiin tosi hyvin se semmoinen karhun, se symboliikka ja kaikki sille esille. Ja mulla on jossain tuollaisessa elämän toteemissakin, niin mun toteemissa, niin mä oon karhu. Ja jossain, ja meillähän niin kuin, olisi makea äijänkin tsiikaan, niin kuin justiin, kun mä dikkaan tsiikaan niin noita kaikki horoskooppijuttujakin, niin kun on yleinen horoskooppi on tähtihoroskooppi, niin sitten on suomalainen. Ja niin kuin horoskooppi, suomalaisessa horoskoopissa niin se
me ollaan joku, tietsä, eläin, niin kuin maan karhu, sika, maan suomalaisessa horoskoopissa. Karhu on. Mä en ole suomalaisessa horoskoopissa, mutta mä olisin ehkä sanonut sitä, että jos olisi vain yhden päivän 24 tuntia, niin siinä mä ehkä ottaisin mielellä joku leijona. Mä olisin vaan niin kuin, mä olisin mennyt metsästään sen. Mä olin vittu repi sen satana gasolimuoppa, tiiätsä. Mä halusin kokea sen niin kuin olla viidakon kuninkaana siellä, tiiätsä. Se olisi ehkä... Mut olisi se lentäminenkin hienoa, mieti kuinka hienot paikat tää maailma näyttäisi tuolta taivaasta, mutta jos mä saisin päättää, miksikä eläimeksi mä synnyn seuraavaksi, niin se olisi kotka. Mutta jos yhden päivän aina, niin ehkä mä olisin joku leijona vaan. Mä sanoin sen jälkeen, että jos pitäisi niin kuin valita oikeasti, että pitäisi valita se, että onko mä, että jos olisi eläin, niin kyllä mä jotenkin karhu, koska mä, jotenkin tänä päivänä mulla on luonto on niin jotenkin mun lähellä. Mä rakastan metsäkävelyä ja kaikkea ja tälleen näin. Niin, ja olisi se niin makea ottaa vaan sille käpälällä, tiedätkö, sieltä koskesta tai sieltä nappaa muutama kala kouraa ja syödä, niin helppo. Ja sitten kun joku käy ryppyilleen, niin se on yksi tassuisku, niin se on siinä. Joo, vähän karhut on kyllä aika alfoja. Ei niitä tarvitse hirveästi pelkää. Ei karhu varmaan mitään muuta vaaroa joku ihminen. Jos puhutaan ihan vaikka, niin kuin puhutaan vaikka ihan, missähän kaikkialla on karhuja? Amerikassa, Euroopassa, onko Aasiassa karhuja? Ei varmaan. En mä tiedä, mutta onhan se aika... On varmasti, ja onhan se aika yleinen, niin kuin Venäjällähän se on tosi yleinen lemmikki. Niin. Lemmikki, no joo. On oikeasti. Se on ihan sairas. Siellä on oikeasti, siellä on joku, mä lähden nyt videot, kun jollain parvekkeella katsoa, vaan kun ihmisiä menee. Niin kuin. Mä näin Espanjassa oltiin, niin siellä oli yhdellä homopariskunnalla oli mammusti, niin kuin Timon. Ja niillä oli rattaat, lasten rattaat, millä ne kuljetti sitä. Ja sitten ihmiset tuli katsoa, mitä vittua sulla olisi rattassa. Sitten ne aina nosti sen maailmasta, haluaisi selittää tätä. Ja, se oli niiden pikku vauva. Joo. Mä tunsin kyllä yhden ihmisen, joka en mä ole nähnyt sitä vuosia, mutta tunsin yhden ihmisen, joka myi järjestäjä eksoottisia eläimiä ihan ympäri maailmaa. Okay. Tai niin kuin, että sillä saat krokotiileja. Silloin just mammusta ei ollut ja mitähän kaikkea silloin oli ollut, en mä muistakaan, mutta se oli semmoinen tyyppi, joka ties vitusti vääriä ihmisiä ja sitten se oli semmoinen välikäsi, että se niinku, ai sä haluat tommosen tämmönen, mä järjestän teet, ja se tiktikä sitten nappasi sieltä palkkansa välistä, mutta se niinku, se niinku myi mitä tahansa tavallaan, mitä sä halusit, että sano mitä sä tarvit, niin hän kyselee ja järjestää nämä jutut. Se on semmoinen erikoismies niin sanotusti. No mulla itsellä mä sanon, niin kuin tuli noista mieleen, noista eläimistä muuta, että minkä mä haluaisin lemmikkinä, niin mä oon päättänyt sen, että sen mä hommaan vielä jonain päivänä. Sitten viimeistään, kun mulla on oikeasti takapiha ja tälleen näin, että sä saat temmeltä vapaasti, niin mikropossu. Sitten mä ostan sille vielä piikkipannan kaulaa, niin mä voin taluttaa sitä ulkona. Sitten mä annan sen nimeksi Rambo. Mä itse asiassa just tällä hetkellä, kun mä puhutan, niin mulla on neuvottelut ankasta. Mä hakee anka seuraavaksi. Okei. Okay. Mun pupu tarvii kaveri. Mä haluan hakea toista pupua, niin mä otan hankitaan sille ankka. Sille pupua, niin mä tiedän. Mä en jumma. Ei kun me kaikki, mahdollisimman paljon eläimiä vaan sitten, kun sain oman farmi. Niin. Onks tuossa jotain muita kysymyksiä meillä tullut? Kisatavoitteet, no niistä nyt ei oikein mitään puhuttavaa. Joku kysyi, että olisiko Big Anna podcasti vai onko Ukko voimissa vielä? Ei ole enää. Rest in peace. Kyllä. Tuosta mulla on pakko sanoa tuosta Ankasta, niin opetat vielä sen silleen tekemään, kun muistan Babe Possu sen leffan aikana, kun se Ankka yritti tehdä samaa ääntä kuin kukko. Kun se harjoitteli sitä kukkokiakua, kun se halusi herättää kaikki. Ja se onkin hauska, kun ei ne välttämättä tiedä, että ne on itse ankkoa, kun ne on koko ikänsä viettänyt muiden eläinten kanssa, ne kuvittelee usein olevansa jotain. Tai tämähän voi tapahtua kelle tahansa. Että... Kyllä, kyllä. Tuossa ei ole mitään kysymyksiä, mitään fiksuja.
Se on ihan hauska saada joskus semmoinen kunnon Q&A-podcast, missä me vastataan kysymyksiin, mutta nää nyt on... No kun mulla tuli itsellään semmoinen, että mikä olisi aika niin kuin mageeta. Mut sit kun ei voi ikinä tietää, että tuleeko sieltä sit joku oikeasti Urpo Vähäkyrökin nimellisesti. Ei me oteta mitään randomia. Niin. Kun se olisi niin mageeta muuten, tai siis silleen, sillä tavalla randomi, että ei tuntisi sitä tyyppiä, vaan tietäisi sen muuten, että se olisi meille vähän niin kuin, olisi mageeta, että saisi sellaisia vieraittia, että me ei hirveän hyvin tunneta, että ollaan käytännössä vaan vähän niin kuin seurattu niitä. Joo. Eli sellaisia vielä. Joo. No eiköhän me noit tule, järjestää. Kyllä. Mitä meillä on noita aiheita? Mistä meidän täytyy hölöttää vielä? Meillä oli... No kun mä ehdotin sitä henkisyysjuttua, kun jotain syystä fit jengi haluaa hirveästi kuulla. Mä oon niin yllättynyt, että munkin lähetyksessä on ollut tosi paljon jengiä tsiigaamassa ja silleen, että puhu henkisyydestä, puhu oikeasti. Nyt sä kerro, niin jos onko sulla jotain kuolemakokemuksia ja kaikkea tällaista. Onko sulla itsellesi muuten ollut, oot sä käynyt niin kuin kuoleman rajamailla itse no, montaa kertaa? DMT ja ajahuaska vähän niin kuin perustuu siihen, että siinä vähän niin kuin kuollaan ja synnytään uudestaan. Sen suhteen kyllä. Vähän suunnittelen tuossa, että varmaan 15 päivä menossa itse uudestaan ajahuaskaa. Niin. Joo. Kaarata, en ole käynyt moneen kuukauteen nyt. Se on myös sellainen detoksi, tiedätkö? Kun sä menet vittu siinä lähtee, kun sä paskanat, ripulot ihan kaiken pihalla ja oksanat kaiken pihalla. Sitten tulee se niin täys detoksi aina, sitten tulee aika fresh olo, että pelkästään niin sen detoksin puolesta voisi käydä vähän tyhjentämässä. Mutta se on ihan uskomaton se olotina, mikä tulee niin kuin, ei pelkästään henkisesti, mutta myöskin fyysisesti. Niin kuin, tuntuu vaan, että sun keho vaan resetoi itseään siinä, tiedätkö, kun sä niin käynnistät uudestaan. Vaikka sammuttaisit tietokoneen käynnistä uudestaan, se lähtee käyntiin niin, nopeammin. Niin tää tapahtuu kyllä aina. Se on tosi rankkaa, kun sitten seuraavaan päivään vähän mietitään, että mitähän vittua tässä just tapahtuu. Ja, että se vaatii paljon energiaa myöskin mennä sinne seremoniaan. Ja ei se nyt ole kauhean miellyttävää. Tiedätkö, niin kuin, oh, mä kuolen, nyt lähtee henki. Ei se tunnu hirveän kivalle, että kippaat siitä ja niin kuin paskat niin, housuus ja oksanat ämpäriin siinä. Mutta, ei sitä voi niin kuin sanoin kuvailla niitä kokemuksia ja asioita, mitä sä näet ja saat tietää siellä kaikki ne henget sun muut. Niin kuin, se on kanssa hauska, että ihminen, jos ei ole kokenut sitä, niin ei voi myöskään sanoa sitä aiheesta yhtään, mitä juttua tai jaata, koska jos sä oot tehnyt jotain, niin älä puhu ainakaan negatiiviseen sävyyn siitä. Et sama asia kuin joku ihminen vaikka dissaisi jotain näitä juttuja, mistä me puhutaan, tai niin kuin ajahuaskaa vaikka DMT, että sanotaan näistä, niin jos et sä itse kokenut sitä, niin se on vähän sama asia kuin joku neitsyt puhuisi seksistä. Tiedätkö, että et sä ala kuuntelee ohjeita, mitä sä ajat sun muijaa, joltain 15-vuotiaat räkänokat, joka ei ikinä nähnytkään pillun muuta kuin pornossa. Niin kuin, se on vähän semmoinen, että sit kun sä koet sen ja tunnet sen näin, niin sit sä niin kuin, oot silleen, okei, okay, I hear you. Mä ymmärrän, mitä sä sanot. Niin kuin, okay, niin kuin, se on semmoinen vaan, niin kuin, mikä niin kuin, sen takia mä en hirveästi ole noista puhunut tai tykännyt puhua, kun niitä on vaan niin vaikea laittaa sanoiksi, tiedät sä, selittää jollekin. Et, niin kuin, vähän sama asia, tiedät sä Tuomo, kun jos joku kysyy noista ajahuaskasta, muista, niin jos joku kysyy sulta, niin kuin, että selitä käsite rakkaus jollekin ihmiselle, joka ei tiedä, mitä on rakkaus. No sä vaan tykkäät jostain niin paljon, että sä oot valmis tekemään mitä tahansa. Ei se hiffa. Tai käsitä toiselle ihmiselle sana orgasmi. Aa, sä vaan niinku laukeet, sit sulla on tosi hyvä olo. Ja ei se niinku, aa, nyt mä ymmärrän. Et sä ymmärrä, sun täytyy kokea se orgasmi, että sä ymmärrät, mitä se tekee. Niin toi ajahuaskan kanssa semmonen, niinku, että se pitää niinku kokea, että sulla on mitään käsitystä, että valmis puhutaan. Ja sen takia mä hirveästi itse tykkään ajahuaskasta puhun niin paljon, mutta sitten taas Melissa, mun naisystäväni, hän taas puhuu ja auttaa ja ohjeistaa ihmisiä niissä asioissa tosi paljon. Se on enemmän hänen asiat. Mulle nuo ajahuaskat ja henkisyydet on niinku enemmän sellaisia, niinku, mä niin syvästi uskon, mä perustan mun koko elämäni, tiedätkö, niille asioille ja kokemuksille, mitä mä niissä
saan irti. Niin kuin esimerkiksi puhuttiin tuosta spiritismistä, kysyit, niin kuin, että puhuttiin siitä, että, niin kuin, että meilläkin jotkut ihmiset on tietää, niin kuin on sanonut, että täällä kummittelee tämä meidän talossa. Täällä meidän talossa itse asiassa kuoli talon omistaja, just, ja sitten me muutettiin tänne sen jälkeen. En tiedä, onko tässä talon omistaja, mutta täällä on tapahtunut yliluonnollisia asioita, ja mä olen nähnyt kirjaimellisesti hahmoja seisovan niin kuin, ajahuoskien jälkeen, kun mä olen erittäin henkisessä herkessä tilassa, ja täällä on siis ihan... Mulla katosi pankkikortti ja mä etin sitä viikkoja. Yhtäkkiä se ilmestyi keskellä mun toimiston pöytää. Ja samaan aikaan ilmestyi pussillinen kannabista mun pöydällä, mikä ei ollut myöskään mun. Mä olin vähän silleen, että okei, meillä kummittelee, mutta sitten tämä kummitus niin tuo mulle rahaa ja huumeita. Niin oh yeah, my man! No, että en mä ollut vihainen. Niin kuin, että mä tajusin, että tämä on hyvä tyyppi. Että se ei ole niin kuin, meille vihainen, se ei halua meille pahaa ainakaan. Se katsoo meidän perään. Kyllä. Sitten mä yritin ottaa yhteyttä siihen. Niin kuin, spiritismille, että et mä olin yksin yksi ilta, Melissa taisi mennä ajahuoskaan ja mä olin yksin täällä, mä laitoin kynttilät palaamaan ja mä tein niinku semmoisen spiritismitaulukon, mä kirjoitin paperille A, B, C, D, kaikki aakkoset ja sitten mä menin sinne tilaan ja laitoin palosantut palaamaan, niin kynttilät ja mä rukoilin, mä puhuin kolmella kielellä, mä kutsun sitä ihmistä suomeksi, englanniksi ja portugaliksi ja mä hoin vaan, että mä uskon suhun, sä oot täällä. Et jos sä haluat keskustella mun kanssa, niin anna mulle viesti. Ja siinä mulla oli se mun spiritismitaulukko ja se mä otin aina kynän siihen. Se mä niinku pidin A:n kohdalla sitä kynää ja ootin, että jos tulee joku napsahdus tai joku valon flikkaus, kun se meillä välkkyy valot täällä aina. Ja siinä aina kun ne valot välkkynyt, niin sitten yleensä niiden yhteydessä on tapahtunut erikoista. Niin se mä niinku kävin se koko listan läpi niitä kirjaimia muutamaan kertaankin. Että sillä olisi muutama chanssi niin ottaa ja hiffaa se kommunikaatiomenetelmä, mutta ei mitään reaktio tapahtunut. Mutta sitten taas sä sanoit sitä, että kannattaisi ehkä sitä... Riipus. Niin, heilu. Meillä on sellainen, tiedätkö, just niin. Sitten mä mietin, että ei vitsi. Ja sillä ei ole mitään väliä, vaikka se ei olisi niin kuin mikään sellainen virallinen, vaan siis että kaikkein paras, että se olisi... Että siinä on terävä kärki esimerkiksi, tai semmoinen, että sillä on niin kuin helppo, että se on riittävän painava. Mä käytin yhdessä vaiheessa, että mulla oli tosi, tärkeä semmoinen riipus, missä on semmoinen kivestä valmistettu risti. Mä käytin sitä heilurin, niin kuin mä kysyin heilurilla, niin kuin mä katoin, että sä pystyt kysymään pelkällä heilurilla ja kysymyksiä. Sulla ei tarvitse olla mitään lautaa. Se on niin kuin, oliko se eteen taakse, niin on niin kuin kyllä. Ja sitten sivuille heiluminen oli ei, ja sitten kun se pyörii, niin se on vähän niin kuin, että ei ole täysin varma tai tälleen näin. Ja silloin kun se pyörii, niin sitten kannattaa odottaa ja kysyä uudelleen, että vastaako se. Niin sä pystyt jo tälleen, mutta kun sitten ei ole täyttä varmuutta, että pääset sä oikeasti hengeltä kysyä vai onko se vaan, että sun käsi tärisee tai jotain muut vastaavaa. Mutta sitten taas sen, niin kuin mä kerroin sulle, tai niin kuin en kertonut sulle, vaan sä olit itse asiassa käynyt kommentoimassa siinä, kun mä olin käynyt sen broidin haudalla silloin yhtenä iltana ja
mä olin niin kuin epätoivonen, niin kuin tai semmoinen paska fiilis ja kaikkea, ja sitten tota niin, sitten oli kaikki tämä nettiongelma ja kaikki, ja sitten mä olin silleen, että mä haluan niin naapurin nettiyhteyden, ja yritin kysyä, kun Broidi on entinen just hakkerin juttuja tehnyt ja tälleen, ja halusin, niin kuin, että saisin naapurille niin kuin nettiyhteyden. Sitten mä kävin kirjaimia läpi, ja mullahan sen illan aikana ylipäänsä tuli sitten yön aikana, että mulla on pakko mennä Broidi haudalle viemään hautakynttilä, mikä oli ollut mun nurkissa oikeasti 2 vuotta. Ja totani, mut siinä päivänä mulla tuli, kun mä kävin aakkoset läpi, siis mulla kirjaimellisesti se heiluri, se ihan niin kuin pysähtyi aina tietyn kirjaimen tai numeron kohdalle, ja se alkoi pyöriä siinä, niin kuin symboloi sitä silleen 360 astetta, sit se pysähtyi, ja sitten mä taas voin siirtyä toiseen. Sieltä tuli joku Jermy 278, ja sen kun mä kirjoitin, mulla tuli jostain syystä silleen, että mun on pakko kirjoittaa tää Googleen. Ja kun mä kirjoitin, niin se 278, niin se infos, että se on jonkinasteinen ääniaalto. Ja mä lähdin tutkimaan sitä ääniaaltoa, niin se ääniaalto 278 hertsi on semmoinen ääniaalto, mikä parantaa ihmisen koko kehoa. Voitko kuvitella, miten uskomaton niin kuin silleen niin, että sä lähdet hakemaan jotain wifi-salasanaa, ja sitten sun niin kuin kirjaimellisesti, jos... Eihän mä tiedä tasan tarkkaan, onko se mun Broidi ollut siellä, joka mulla laittaa. Mä keskityn, että toi on vaan intentio hyvä, että koetaan löytää hengiltä naapurin wifi-salasana, toi on ihan vitun loistava juttu. Kyllä. Ja sit, niinku, sit mä en ikinä kokeillut sitä, mutta sit niinku, se, että mä kokeilin sit sen, niinku, sen ääniaaltohomman, niin siis se oli aivan käsittämätöntä. Mä lähdin mun Broidin haudalle viemästä hautakynttilää, mä laitoin sen ääniaallon niinku kuulokkeesta soimaan. Mä itkin melkein sen koko matkan. Mä menin ihan, tiedätkö, ihan tiloihin. Ihan kuin joku olisi niin kuin, tiedätkö, läpässyt mun kehon jollain tyyliin valolla tai jollain, tiedätkö, yrittänyt väkisin, tiedätkö, parantaa sitä mun huonoa oloa. Ja mä kamppailen sitä vastaan niin kuin samanaikaisesti. Ja sit tunteet, tiedätkö, tulee voimakkaasti ja purskahtaa ihan jäätävää itkuun. Ja niin kuin en mä pystynyt pitämään itteni siinä, kun mä päätin, että mä haluan ottaa videoa, että kun mä lähdin sinne, mä halusin, niin kuin, mä halusin kuvata sen, että mä olisin päässyt sinne hautumaalle, jos siellä olisi tapahtunut jotain spookia tai jotain, niin mä halusin kuvata sen. Ja mä pysynyt myös kasassa siinä videolla, kun mä oikeasti romahdin jo sen videon alussa, kun mä aloin itkeä, kun mä otin sen hautakynttilän, koska mun veljen kuolema, se on vaikuttanut niin voimakkaasti, ei varmaan kenenkään kuolemaan niin voimakkaasti vaikuttanut kuin mun veljen kuolema meikäläiseen, kun mä oon kumminkin yritin auttaa sitä ja kaikkea. Niin... No joo, kyllä on toi ihan ymmärrettävää, niin kuin, että oma veli ja tälleen. Niin Kyllä, kyllä, mutta on. Ja mitä tuosta tulee, niin kun mä kysyin tuosta kuolemahommasta äijältä aikaisemmin, kun sä kerroit sen DMT-jutut ja kaikki ajahuossa ja nää, niin mullahan itsellä 2021, niin kun mulla oli se tyräleikkaus, kun mut leikattiin 5 tyrää, mulla oli mun elämä oli ihan hanurista silloin, ja mähän silloin toivoin oikeasti, että mä kuolen. Siis mä toivon ihan kirjaimellisesti, mä toivon, että siinä leikkauksessa käy komplikaatio, että mä oikeasti delaan. Ja sieltä tuli, silloin tuli eksän mummo tuli mua vastaan, mikä oli hiljattain kuollut. Et mä olin menossa jo valoa kohti, ja se tuli mua vastaan siellä. Ja sit se sanoi mulle vaan tälleen, Tuomo, ei ole sun aika vielä. Et niin kuin, tosta me ollaan vitsailtu, että tiiätkö, mä jotenkin niin oikeasti tähän usko siihen, että sä et lähe, jos sun kuuluu olla. Mä oon nähnyt niin uskomattomia tarinoita. Niin kuin, no siis, mulla on yksi frendi, sitä on vissinkin ammuttu, sitä ei löyty kirvellä päähän, puukolla sydämeen. Mitähän muita juttuja, kaiken näköistä muutakin. Ollut aika paljon sun muuta juttuja, niin että se äijä ei vaan ole vittu kuollut, ei se vittu niin mitenkään. Niin kuin, se on myös silleen, että ei tätä lähetä ennen kuin pitää. Niin kuin, että sit, kun sun kuuluu lähteä, niin sit se lähtee. Että tavallaan en haluaisi sanoa sun veljestä mitään, mutta ehkä sun veljen täytyy, että sen tarina tässä paikassa, tässä energiassa, tässä maailmassa, se oli tehnyt sen tehtävän, se oli antanut tiedon, se oli suorittanut tehtävän. Sitä tarvitaan sen energiaa ja sitä ihmistä, sitä hahmoa. Se tarvitaan jossain tuolla muualla. Sen tehtävä oli siirtyä. Ja se vaan niin kuin, tietysti kuolema ja senhän pitää surra, mutta niin kuin mä ja siis senhän energia.
Ja sori, kun keskellä. Sano. Siis senhän energiahan kirjaimellisesti, niin sitä on mun tyttäressä. Siis mun tytärhän nauraa ihan identtisesti kuin mun pikkuproidi. Tohon mä uskon tosi vahvasti. Niin, koska silloin kun mun proidi kuoli, niin mun tytär sai alkunsa samaan aikaan. Ja, Melissalla kävi sama. Sen isoäiti kuoli ja sitten se syntyi seuraavan päivänä. Ja sitten sen isoäiti on tullut sen ajahuaskaseremonios kertomaan sille, että mun energia on sussa ja se kertoo, kuka hän niin kuin on ja kuinka paljon samaa hänessä on hänen isoäitiin. Niin kuin, että tähän mä uskon tosi vahvasti, että se energia kuuluu siirretty tolleen niin kuin eteenpäin. Joo. Ja mä uskon, että meissä kaikissa on. Ja sitten niin mä en muista, puhuttiinko me jossain kohti jostain, että ollaanko me ikinä puhuttu tästä kaksoisliekki-jutusta. Joo, tai oliko se Melissa? Melissa tietää tuosta, tai on puhunut ainakin jokaisen paljon. Joo. Joo, kun kaksoisliekkikin on, sehän ei tarkoita sitä, että se on välttämättä on kaksi ihmistä, jotka kohtaa ja sitten ne menee yhteen. Koska usein, jos se on niin kuin mies ja nainen ja ne ei ole sukua toisilleen, usein ne ei tule ikinä olemaan yhdessä. Tai jos ne tulee olemaan yhdessä, niin sitten ne on käynyt kaiken sonnan ja kaiken tietsä läpi kirjaimellisesti. Mutta usein kaksoisliekki ei pysy niin kuin ainakaan kumppaneina yhdessä, että niistä tulee yleensä tosi hyvät ystävät, tai sitten kaksoisliekki voi olla esimerkiksi sisko, veli tai äiti tai isä, mutta se on jakautunut niin kuin sielu itse esimerkiksi susta tai sitten hänestä, että se on niin kuin yhtenäinen sielu on jakautunut kahteen osaan. Kyllä, kyllä. Se energia jotenkin niin kuin jakautuu, koska sen mä oon niin kuin nähnyt noissa ajahuaskissa tavallaan, mihin se energia menee ja siirtyy. Mä oon nähnyt sen energian virran, mihin tavallaan niin kuin, semmoinen niin kuin iso aurinko, liikkuva aurinkovirta tavallaan, minkä mä näin. Se on valopallo vähän niin kuin, tai silleen. No se oli niin kuin, tiedätkö mikä mulla tuli mieleen niin kuin planeettojen kokoinen käärme. Tiedätkö, se on niin semmoinen käärme, joka on yhtä paksu kuin planeetta ja se vaan menee ja se vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Ja se oli täynnä sellaista niin kuin erinvärisiä pieniä energioita, semmoinen niin kuin sateenkaaren värinen basically, mutta se on niin kuin hirveän kirkas. Ja sinne tavallaan meni energioita ja sitten sieltä tuli, että se, niin kuin, se oli niin kuin energiakeskus, mikä se lähetti energioita, mihin ne piti. Ja sitten sinne tuli ne energia, jotka lähti ja sinne taas siirtyi seuraavaan paikkaan. Mm. Niin tämmöisen mä niin kuin olen nähnyt monta kertaa aina ajahuaskassa. Siihen mä niinku uskon tavallaan, että se energia tulee ja siirtyy ja sitä tarjotaan jonnekin ja sitten niinku, että se energia tavallaan pysyy vakiona koko ajan tavallaan. Näin mä itse uskon, mihin se onko sulla itsellästä tai onko Melissalla, niin onko teillä omalla kummalla, että näkeekö teistä kumpikaan niinku ihmisen auroja? No mä en näe, mutta kyllä mä sanon, että mä tunnen esimerkiksi niinku, no sanotaan, niin sä aistit ihmisen niin kuin aura. Joo, kyllä. Tai varsinkin vahvojen ihmisten, koska mä sanon, kun Dorian Yates tulee huoneeseen, niin mun ei tarvi kuulla eikä nähdä sitä. Mä oon niin kuin, että nyt tässä huoneessa on joku merkittävä olento. Mä huomaan sen heti, niin kuin, että Dorianilla on tosi vahva sen aura. Sä vaan, niin kuin, sä vaan tunnet. Mä oon tuntenut sen ekan kerran 10 vuotta sitten, tiedätkö? Ja sitten niin mä vaan tunnen sen joka kerta, kun mä oon sen kanssa samassa huoneessa. Mä vaan tunnen semmoisen vahvan, niin kuin tässä on vahva energia tässä ihmisessä. On muitakin ihmisiä, jotka mä oon tavannut ja kokenut ja näin. Ja sitten toinen on se, että mä melkein aina huomaan jossain 5-10 minuutissa, jos joku ihminen on kokenut ajahuaskan. Mä huomaan sen, että mun mätsää ihmisen kanssa keimellä. Mä sanoin, että hei, ootko sä muuten käynyt? On, no niin, okei. Okay. Me huomataan se saman tien. Ja näiden ihmisten kanssa meillä on ikinä ollut oikeastaan niin ongelmia, myöskään riitoja. Me ollaan heti jotenkin samalla aaltopituudella tosi monen asian kanssa. Niiden ihmisten kanssa on tosi helppo tulla toimeen aina. Ja joskus, ja yleensä mulla on vähän ongelmia vähemmän henkisten ihmisten kanssa tulla toimeen. Niin kuin järjellä sanottuna, että ei vaan, niin kuin, en mä ikinä voisi kuvitellakaan, että seurustelisin vaikka ihmisen kanssa, joka ei kokenut ajahuaskaa. Mä en pystyisi enää, niin kuin, että sen vaan tuntee ja huomaat heti ihmisestä, joka on sen kokenut ja tehnyt. Ja tämä tuli mulle vaan oikeastaan sit näiden omien kokemusten kautta ja jälkeen. Ja mä en ole todellakaan niin henkinen ihminen kuin vaikka esimerkiksi Melissa sun muut. Mä oon vaan saanut tämän kokemuksen ja mä oon nähnyt sen ja ymmärtänyt nämä asiat, mutta mä en ole semmoinen niin superhenkinen. Mä oon enemmänkin sen soturi
energia, mikä mussa on, ja mulla on tietty tehtävä tällä planeetalla, joka mulla on näytetty, mutta mun tehtävä ei ole varsinaisesti jakaa tällaista tietoa tai niin kuin puhua näistä asioista. Niin kuin nyt ehkä vähän puhutaankin, mutta niin kuin se ei ole mun tehtävä. Mutta sitten taas Melissalla on enemmänkin annettu se, että sä voit olla toimittajan niin sanan saattajana ja auttaa näitä ihmisiä. Ja mutta kyllä mä huomaan äijässä, että kyllä sulla on niin kuin sulla on vahvat, tosi vahvat niin kuin energiat, ja mä huomaan sen, niin kuin, että mitä me äijän kanssa, että se päästiin ja tutustuun, mitä on näistä podcastien myötä tutustuttu ja sitten näiden jälkeen jauhattu ja tälleen näin, niin kyllä mä sen huomaan, niin kuin, että kyllä se vaatii sellaisen tietyn asteisen energiankin niin kuin ihmisen kanssa, että tulee se täys niin kuin klikki ja bondis. Niin kuin mä huomaan, että mulla on ihan helvetin hyvä klikki ainakin, niin kuin, tunnen omasta mielestä sen aina, mitä me käydään keskusteluja, ja sitten meillä on just näidenkin jälkeen, kun me välillä ollaan juteltu, niin meillä on niin kuin, meidän juttu niin kuin loppuu, että juttu riittäisi niin kuin ihan helvetisti. Mut, mietin jonain päivänä, että me tavoitaan vielä päästään niin kuin jauhaa sitten livenä, että tehdä kaikkea hauskaa. Kyllä. Tämä on mahtavaa. Mutta tuossa mun piti sanoa, että noista auroista, että mä oon joskus niin kuin nähnyt auroja, ja mä en tiedä, jostain syystä, kun mä aloin puhua äijän kanssa auroista, niin mä en ole auroja niin kuin nähnyt pitkään aikaa. Äijän kanssa nyt kun tässä keskustelin, niin mä aistin äijästä tosi voimakkaasti yhden tietyn väriauran. Voimakkaan vihreä tulee äijästä jotenkin. Ja se onhan niin kuin, vihreähän kuvastaa aika paljon lähen luontoa tai tälleen näin niin kuin energiallisesti. Mutta jännin aura, mitä mä oon koskaan ikinä nähnyt kellään, ja se on jäänyt niin painovasti mun mieleen, oli Anan aura. Sillä oli aivan pikimusta aura. Se oli aivan musta. Ja sit mä luin jotain, että se ei välttämättä tarkoittaisi pahaa, mutta se voi tarkoittaa. Ja mä tein itse asiassa, mähän hoidin muun muassa Disaahan silloin, kun sillä oli se oikeasti se paha, se syöpä. Niin mä tein etäenergiahoitoja. Ja mä välttämättä edes aina puhunut niistä. Ja mä kokeilin yhden kerran Analle sellaisen. Mä sanoin, Ana valitti, että sen kehos särkee johonkin tiettyihin alueisiin. Ja sitten mä olin silleen, että okei, että mä kokeilen yhtä juttua. Mä en ole Analle puhunut mitään, että mä harjoitan tällaista ja tälle ei ollut ikinä kertonutkaan. Mä kokeilen yhtä juttua sulle, että mä soitan sulle hetken päästä. Ja lopetettiin puhelu ja keskityin niin kuin kanavoin täysin niin kuin Anaa, niin kuin, että mietin Anaa ja tälleen näin. Ja mä näin sen, mä, niin kuin, ihan kuin sen keho olisi ollut niin kuin mun vastapäät, kun mulla oli silmät kiinni. Ja se oli aivan tulessa se sen keho, aivan niin kuin liekeä, se on kuin se olisi palannut, se oli ihan niin kuin hahmo, joka on täysin tulessa. Ja sitten mä olin silleen, että mitä tää on, niin kuin, ja mä vaatin, että se kanavoin sitä omaa niin kuin energiaa ja yritti hoitaa, ja tein kaikki tietysti poppaskoon. Mä hetken päästä soitan sille, niin kuin, että no, millainen fiilis, että ei vittu, mitä sä teit äsken? Sitten mä olin silleen, että ei, no kerron, millainen olo on, niin kuin, että niinku, et jutellaan ja tässä näin, sit se, vittu sä teit ehkä jotain, mitä sä teit? Sitten mä olin, kuin, niin siis musta tuntuu, että mun keho palaa. Tuntuu, että mä oon ihan tulessa. Ja kaikki kivut niinku hävis, mulla ei ole mitään särkyjä missä. Et, mitä sä teit? Mä sanoin, että mä tein vähän energiahoitoa sulle. Ja mä tein valtavastihan, mä tein Disalle niitä energiahoitoa. En tiedä, en sano, että mä nyt mikään oikeasti mikään jumala poppa mies on, että mä oon niinku sitä totta kai se kävi kaikissa niissä hoidoissa ja tälleen näin, mutta uskon, että myös niistäkin on ollut varmasti jotain hyötyä, koska sehän voitti sitten sen syövän. Kyllä. Siis ylipäätään sanotaan näin, okei, sä et ehkä puhunut näistä asioista, mutta puhutaan vaikka tälle, että se Disa vaikka, tai nyt joku puhutaan vaikka ihan teoreettisesti just toista ihmisestä, hän menee vaikka johonkin henkisiin juttuihin. Ja hän uskoo näihin. Ja hän saa siitä placebo-efektin kautta erittäin paljon positiivista vibaa, että hei, kyllä mä tulen terveeksi, ei edes mitään. Tai jos sulla on joku ongelma, parisuuden ongelma, tai sä oot menettänyt jotain sun elämästä, sä oot huonossa tilanteessa, mutta saat sitten positiivista placebo-energiaa, tai niin kuin, että ajatukset, että kyllä tämä toimii. Kyllä. Se on, mitä lääkärit sanoo sulle, kun sä sairastat syövän? Stay positive, right? Niin kuin, se, että sä saa sulle positiivisen ajatuksen, niin se heti alkaa heijastumaan kaikkeen sun muuhunkin tekemiseen. Se on tosi, että minkä takia tosi monen ihmisen elämä on paskaa, on se takia, kun ne vittu
tekee sit paskaa, kun ne ajattelee kaikkea negatiivisesti, niin ei tää nyt, mun elämä nyt on, vittu mä oon tänne töitä, No vittu, jos sä puhut tällaista, niin mitä sä kuvittelet sun ympärillä tulee tapahtumaan? Se vittu, sä manifestoit sun ympäristön elämän, kaikki ihmiset joutuu kuunnesta sun mustutusta, lässytystä, ei nekään jaksa olla sun kanssa, niillä tulee paska fiilis, ne puhuu sulle takaisin paskoja asioita, sun mieli pysyy täysin paskana. Stay fucking positive, ajattele vaan hyviä juttuja. Tämän takia mun on pakko keskittää sen verran, että tämän takia me dikkaan jutella äijän kanssa, kun sä tiedät, mitä on manifestointi. Mm. Se on niinku oikeesti yksi. Mua vituttaa jutella tosi monen ihmisen kanssa, jotka ei tiedä, mitä on manifestointi tai mitä on vetovoiman laki, mikä tarkoittaa sitä, että se, että kun sä uskot johonkin sun tekemiseen ja sun asiaan, mitä sä teet, niin sä alat vetää sitä pikkuhiljaa puoleesta ja sulle alkaa siihen suuntaan aukeama ovi. Niin näet keskustella, joku käy jonkun ihmisen kanssa, että mistä vittu sä selität, mikä toi juttu, en mä ymmärrä, sä oot ihan sekaisessa, se on ihan hömpä juttuja. Niin, niin tällaisten ihmisten kanssa on tosi ärsyttävä keskustella, koska kun toi on täys faktaa, toi on täyttä niin kuin totta toi, että oikeasti, että jos sä oot tosi negatiivinen, sä vedät negatiivisuutta. Ja mä myönnän, että mä oon ollut viime aikoina, kun on kaiken maailman takapakkeja tullut tässä näin, niin mä oon ollut vähän negatiivisuudessa. Hei, Tuomo, anteeksi, mä keskeytän. Nyt tulee vaan ihan vitun tärkeä juttu. Siis nyt mä tajusin siis. Katsotaan. Okei, Tuomo, mä haluun, että sä teet mulle energiahoitoja. Katsotaan, voit sä auttaa mua. Me jutellaan näissä seuraavissa podcasteissa. Vittu, katsotaan, kysytään mua ensi kerran, kysytään, katsotaan, mitä tapahtuu. Mä oon kärsinyt yli kolme vuotta painajaisista. Okay. Ihan vitun paskaa. Vittu, Timonekin pahanunen, voi. No joo, ei se mitään sä pahanunen, mutta kun se on joka vitun yö. Kun sä laitat silmät kiinni, sä teet, oh, here we go again. Ja taas se sama vitun levy, ei se leffa vaihu mihinkään. Se on se saatana sama kasetti. Ehkä saattaa vähän niinku teema vaihtua, mutta sama paskaa se on joka yö. Mulla on ollut aikakausi ja mulla oli just joku 4 kuukautta, mä olin niinku ilman näitä. Mä oon juhli jo, että oh jes, vihdoin 2,5 vuoden jälkeen loppu. Ei. Ne alkoi taas joku kuukausi sitten. Ja mä oon nukkunut viimein 3 tuntia. Selkeä mä oon vähän tässä lähetyksessä vähän hiljaa, kun ei vittu, mä oon nukkunut. Ja taas se on alkanut ja alkaa vähän mitta, tiedätkö, riittämään. Ei vaan vittu enää jaksa. Mä en tiedä, mitä vittua tälle voi tehdä. Mä oon kokeillut kaiken näköisiä, ollut polttamatta kannabista, onko ollut ilman hormoneja, mikään millään, ei vittu millään, ei ole vaikutusta siihen, että miten se tulee, milloin se tulee, mitä, katsoinko mä Netflixiä illalla vai en. Ei vittu, kun millään ei ole ollut vittu mitään, mä oon käynyt kaiken läpi. Sun pitäisi päästä kirjaimellisesti, mihin sun pitäisi päästä. Sun pitäisi päästä siihen, onko se lucid unitila. Eli se tarkoittaa sitä ihmisen äänialtotilaa. Kun sä pääset siihen tilaan, niin sä pystyt vaikuttaa siihen uneen. Eli silloin, kun sä pystyt vaikuttaa siihen uneen, mä oon selättänyt mun 2 pahinta niin kuin semmoista painajaista tuolla lapsuudessa ja tälleen näin, mihin mä pystyin vaikuttaa. Ja mä en tiedä, mitä siinä tapahtuu, miten mä pystyin, mutta mä en ole hirveästi enää sen jälkeen pystynyt, mutta tää unitila on sellainen, että kun pääsee kuuntelemaan sitä tiettyä äänialtoa, ja sen ääniaallon aikana nukahtaisi, niin sä pystyisit vaikuttaa siihen uneen, jolloin sä pystyisit päihittää sen, jolloin sä pystyt myöskin, millainen mikä tahansa se painajainen on, sä pystyt siinä unessa olemaan silloin mikä tahansa sä ikinä haluat olla. Jos se on vaikka, leikitään, että sua tulee piinaamaan sun unessa vaikka itse saatana, niin mikä sen vastakohta? Sehän on Jumala. Niin mä oon itse... Mä oon itse paininut meidän yhdessä unessa, mä oon paininut saatanan kanssa. Ja se oli oikeasti, se oli tosi niin kuin inhottava uni ja se otti niin kuin mun systerin valtaan ja kaikkea. Niin mä mietin, mä muistan, kun mä olin siinä unessa vaan silleen, että millä mä oikeasti päihitän ton. Niin kuin. Mä oon silleen, että se oli niin kuin, sä muistat varmaan vanhan animaation Jafarin paluu. Aladdin, jos oot kyllä nähnyt. Aladdin, joo. Siinä kun se Jafari muuttuu siksi ihan hemmetin saatanallisen näköiseksi niin kuin hengeksi, niin se oli just sen näköinen. Ja mä mietin, että millä mä tämän tuhoon. Sitten mä olin silleen, mä oon ninja. Sitten mulla oli ninja-asu yhtäkkiä päällä ja mä hakkasin sitä ja tein kaikkea. Sitten mä en mä tätä päihitä. Niin kuin. Sitten mä olin silleen, että mikä voi olla vastakohta itse paholaiselle. Sitten mä olin silleen, että Jumala.
Mä olin yhtäkkiä, mulla on sellainen valkoinen kaapu päällä, ja sitten mä vedän vaan sellaisen jäätävän voimakkaan valkoisen niin kuin säteen siihen, ja nostan sen ilmaan. Mä sanoin, että mä paiskan sen tuonne maan alle, sinne minne sä kuulutkin, ja sä et tuu sieltä enää ikinä pois, ja vapautun mun siskotyyli, ja sit se uni niin kuin päättyi siihen. Ja sit mulla oli skidinä, mä pelkäsin peikkoja tosi paljon, kun oli röllipeikot suosittu ja kaikkea, niin siihen aikaan, niin mä pelkäsin tosi paljon peikkoja ja sitten mä näin paljon peikoista painaa ja sitten mä näin aika useasti yhtä semmoista samaa unta ja eräänä päivänä mä päätin sen, jumalauta, tänä yönä kun mä menen nukkumaan, mä tuhoon sen peikon, se peikko ei enää piinaa mua tai mikään peikko. Mä näin unta, että mä oon mun koulun niin kuin semmoisella pururadalla ja yhtäkkiä mun edessä hohtaa kuin semmoiselle niin kuin valosäteellä oleva karatepuku. Mä iskin sen karatepuvun päälle ja mä hakkasin sen ison peikon ja sen jälkeen mä en nähnyt enää peikoista enkä pelännyt peikkoja, niin en nähnyt painoja. Mut se, että sun pitäisi päästä siihen, mä en tiedä, mä voin toki joo kokeilla noita energiajuttuja. Mä pystyn myös tekemään vaikuttamaan, että siihen ei tarvitse välttämättä sitä energiaa, että mä pystyn silleen kanavoimaan, että mä voin niin kuin mieleen ja jeesaa jonkun verran. Mä oon sitäkin tehnyt, mutta kun mun pitäisi päästä enemmän, niin kuin mulle just mä juttelin yhden ihmisen kanssa, sanoin, että sun pitäisi päästä niin kuin oikeasti luonnon keskelle, että sä maadottuisit, ei, että sä saisit sen. Tää ei, koska tiedätkö mitä, mä olin ollut pitkän aikaa ilman painajaisia, ja silloin kun mä olin siellä vitun saarella Subatonissa, siellä alkoi taas. Ja sit se alkoi sieltä kerrata, okay. Niin, että toikin oli just, mä ajattelin, että se olisi viimeinen paikka, mä ajattelin, että tämä saari sale pelastaa, mutta mä ajattelin just tätä, ja mä pääsen niin lähelle, mä vittu söin sieniä siellä vaan, ja trippasin koko vitun viikon, ihan luonnon psykedeleissä, ja olin syömättä, ja paastosin siellä vaan vittu viikon ajan, makasin vaan riippukennyssä, ja nukun silleen, että sataa vaan päälle, tiedätkö, vettä, ja mä olin niin murha, ja sitten vittu madot ja käärmät vetelee mun päältä sinne, niin kuin, mä olin niin vitun luonnon lähellä, kun vaan ihminen pystyy olla siinä tilassa tavallaan. Ja siellä ne alkoi taas, niinku et niin. Tuli läppäri juttu vaan mieleen, niin nyt äijä lähtee tekemään energiahoitoja, mennään nukkumaan, niin äijä poppaa mun uuni, äijä silleen, että ei vittu Timo, tää on paskamesta, tästäkö sä sanoit, fuck this shit, mitä sä saat siellä joka yö mun kanssa kärsimässä, vittu. Vittu Timo, sä tartit tämän muuhun, saatana syöpäläinen, vittu rutto. Se olisi aika, tai se olisi silleen, niin mä tulisin sinne, että mä olen silleen, että tääkö se sun uni on? Tää on ihan pikku juttu. No niin. Mitä sä haluat, että mä teen? Napsalta sormiin, niin sitten niinku. Mut toi niinku, että sun pitäis kokeilla niinku oikeesti meditatiivisesti, että sä teet meditoinnin. Ja mulla on tossa esimerkiksi yksi linkki, minkä mä löysin, niinku, kun mä kävin noita kaikkia meditointiaaltoja läpi YouTubeen pullollaan niitä, niin lähettää sulle se linkki, niin mä ajattelin itsekin kokeilla sitä, koska mä haluaisin kokea sen niin kuin uudelleen, koska se on oikeasti se kokemus on makeampi kuin mikään leffankaan kattominen. Tiedätkö, että sä pystyt hallita omaa unta. Mieti, kun sä oot omassa unessa. Mulla on pari kertaa, kaksi-kolme kertaa mä oon tajunnut, että on unta. Ja mä oon vaan hiffannut, ja sit mä oon pystynyt tehdä mitä vaan siellä. Mä oon lentänyt ja kaikkea. Niin sit ei ole yhtään stressannut se tilanne. Niin kuin, mutta tapahtuisipa tää nyt, tai siis, en mä tiedä, noin vaan vitun niin kuin, siis mä herään ihan vittuun tuneen, mä herään huonolla tuulella. Se on vitun perseestä herää sille, että sua vituttaa. Tiedätkö, no ei se, niin kuin, ei se ole kiva. Ja siis, mä veikkaan, että se sun painajainen, niin kuin tässä nyt siitä ruvetaan, että sä voit sitten, kun ollaan poikkeasta tämä lähetys, niin kertoa, jos sä haluat, mutta niin kuin, mä veikkaan, että se siinä sun unessa on joku. Se on jollain tapaa liittyy sun johonkin elämässä tapahtuneeseen asiaan. Se ei välttämättä. Siis mä tiedän niin, tarkka, mikä se on. Joo, ja se on se, että sun pitäisi varmaan se asia, että sä käydä läpi. Niin kuin tässä hetkessä, ei siellä niin kuin unimaailmassa, koska sitten kun sä käyt sen tässä hetkessä, niin sitten se vapautuu. Niin, kuin ja niin no, mä mun mielestä sen käydyn läpi ja se on niin kuin water under bridge, mennen talojen lumiin, mutta niin kuin en mä tiedä, se vaan niin kuin, ja mä olin juhlinkin sitä asiaa tuossa hetken aikaa, että 4-5 kuukautta mä olin ilman, niin sitten se taas niin kuin alkoi taas.
Mutta meillä on niinku meidän ihmismieli on niinku, se on yksi helvetti kirjaimellisesti. Mm-hmm. Se on oikeasti, vaikka me käytäis läpi asiat. Mäkin on käynyt niin monta asiaa läpi ja mä oon antanut niin monta asiaa anteeksi. Mut sit aina jossain keskustelun yhteydessä tulee jostain menneisyydestä se joku asia, joka alkaa niinku kirjaimellisesti vituttaa. Esimerkiksi jos aletaan puhumaan mun niinku ukista, niin mun äidin isästä, niin ei mulla hirveän positiivisia fiiliksiä tule siitä. Mulla tulee ensimmäisenä päällimmäisenä mieleen se, kuinka se tönäs mut laiturit alas, mä meinasin hukkuu, kuinka se nosti mut kurkusti ilmaa, että mä en saanut henkeä ja teki kaikkia tietysti tällaisia sairaita juttuja, niin ei niinku, ei mulla hirveästi niinku ole semmoista niinku hirveän positiivit. Ja sit kaikki aina vertaa, sä oot aika saman olo, niin sun aika... Ei vittu, miksi mulla on toi sama? Ihan sama, mun mutsin faija. En ikinä tavannut. Se oli sellainen, että perusti perhe lähti menee. Mulla on vittu suku, mistä mä en tiedäkään. Mulla on mun ikäisiä tätejä Suomessa. Piti olla aina mulla on vähän toi sama, että mulla on kans sukua. Sinkkuaikoin piti aina tietää sukunimiä. Piti aina kysyä, mikä se sukunimi, ettei vaan asuttu vahingossa käydä. Mutta siis pointtina tässä oli vaan se, että tämä ihminen ei ollut ikinä osana mun äidin elämää. Ja mä huomaan sen mun äidissä, että se on kasvanut ilman isää. Tavallaan toisessa se on heistunut meihin myöskin. Ja mä aina kuullut sitä paskaa siitä, ja mä aina ajattelin, että vittu, jos mä näkisin sen ihmisen, mä niinku hakkaan sen, tiedätkö? Mä aina kelasin, niin kuin, että ei vittu, jos mä joskus näen mun vaarin niin kuin, tai sen mun mutsin vaimo, niin vittu pieksensä, mutta se paskan kanssa nyt kerkes kuolla, vittu. No, mullahan kävi tämän kyseisen ihmisen kanssa, kävi semmoinen tilanne, että yksi isoissa tuommoisissa juhlissa juhlittiin mun mummia, hänen niin kuin hääpäivää ja sitten juhlittiin mun siskoon, kun valmistujaisiin sun muuta, niin siinä kohtihan me sitten otettiin oikein huolella yhteen ja maahan oli oikeasti, mä olin lataamassa sitä naamaa ja mulla tuli kato väliin sitten siihen kaikkiin sukulaisiin, että se pitää. Se meni oikeasti, se eskaloitu ihan kunnolla, niin kuin semmoista, että siitä oli tulossa käsirysy. Ja sittenhän mulle aina sanotaan just sitä, että joo, et muista sitten, että sulle on testamentataan se sun ukin niin kuin sormus, että se on sulle luvannut sen. Sehän lupasi mulle yhdenkin sormuksen, kun mä täytän 18, mä saan, ei ikinä näkynyt sitä. Sitten se sanoi, että mä saan tämän sormuksen sitten viimeistään, kun hän, niin kuin, hänestä aika jättää. Sitten mulla aina sanoo kaikki silleen, että muista sitten, että se kirjoitetaan testamentti. Haluanko mä välttämättä tollaisen ihmisen sormusta itselleni, josta mulla on tosi huonot muistot. Huono energia ja kaiken lisäksi. Huono energia nimenomaan. Esimerkiksi analtakiksi ne saanut sormukset, vaikka anassa oli paljon hyvää. Mä oon tehnyt puhdistukset niille monet kerrat. En mä pysty käyttämään anan sormuksia. En mä siis joka kerta, kun mä laitan ne sormukset sormeen, niin tapahtuu jotain niin kuin oikeasti skeidaa. Se on aina. Ja ovella oli aina, kun mulla oli, niin aina oli käsirysyy meemässä tummaa tälle. Niin. Se energia jollain tapaa tarttuu myös objekteihin. Kyllä. Mulle itse sanottiin, että kun mä itse asiassa puhuisin viime jaksossa just, että mulle annettiin tehtävissä, se keltainen energia antoi mulle tehtäviä. Ja se yksi tehtävä oli, että sun täytyy etsiä itsellesi niin kuin relikki, asia, joka tuo sulle voimaa. Sitten mä kysyin vaan sieltä, että mitä vittu sä selität? Sitten se, että kun tää loppuu ja mä päästän sut vapaaksi tästä paikasta, takas sun omaa kehoa, ja kun sä menet maailmaan, etsi sieltä maailmasta. Sä tiedät kyllä, kun se tulee sua vastaan. Ja mä sit, okei, joo, tiedätkö. Sit se oli vaan silleen, että sä kosket jotain asiaa. Niin sit kun sä kosket jotain, sä tunnet sen. Tulee niinku yhteys jokin objekti. Se on sit se sun relikkis. Ja se antaa sulle aina voimaa, kun sulla on usko kateissa. Niin se mulla on itseasiassa kaulakoru. Tää rukousnauha. Mulla ei oo sitten tässä, mutta mä olin jossain semmosissa miksikä niitä sanotaan semmosia halpoja marketteja, vitsi kun mä en muista, basaari tavallaan, mutta se on Brasilian tyylinen. Mä olin siellä, mä niin kuin, jossain vaiheessa mä vaan kosketin semmoista korua, se mä vaan tajusin, että ooo. Se oli ihan kuin tavallaan niin kuin sähköisky, joka ei sattu, mä vaan tunsin, niin kuin, tää on se mä vaan, mun pitää ostaa tää. Ja sit mä oon aina pitänyt sitä kaulassa aijahuoskaseremoniassa, ja aina kun mun alkaa paskat tulee housuun ja pelottaa ihan vitusti siinä aijahuoskassa, niin mä aina otan siitä rukosnauhasta kiinni, mä pidän sitä kiinni aina. Silloin mä tietää, että mulla on rankka tilanne menossa seremoniassa, kun mulla pidän siitä vittu rukosnauhasta kiinni, vaan aina mulla on vittu voimaa, nyt mennään niin vitun syvälle kyllä. Et se on semmoinen taikaobjekti.
No mulla itsellä, mulla on, siis mä oon ollut sellainen niin kuin kivi-ihminen, mulla on ollut noita kiviä niin elämän aikana. Melkein kiviä, mutta mä en ole niihin perehtynyt, mutta me on kaikkea tuommoisia ollaan kanssa keräilty. Joo, siis mä perehdyin niihin, mä kannan yhtä kiveä, yksi kivi on sellainen kivi, minkä pitäisi tuoda. Se toimi mulle pitkään. En ole varmaan samalla aaltotaajuudella tällä hetkellä, mutta sehän toi niin kuin, mulla ei ollut, mulla oli lompakossa, niin se mulla oli ikinä lompakko tyhjä, se oli koko aika rahaa. Aina oli rahaa ja loppunut rahat ikinä sen lompakon. Nyt se ei enää ole toiminut samalla tavalla. Ja sitten mä oon huomannut, että jokainen kivi, mitä mä oon kantanut mukana. Mullahan esimerkiksi Senjaha osti mulle synttärilahjaksi, osti mulle noi meditointi, nämä sakrakivet. Mähän kannoin niitä sakrakiviä, niissä on suuri osa niistä sakrakivistä on sellaisia kiviä, mitkä on mulle niin kuin silleen hyväksi. Ja mä kannoin turhaan niiden rinnalla täysin identtisiä tyyliä kiviä, kunnes mä lähdin tutkimaan niitä kiviä kunnolla ja mä tajusin, että ei jumala, että nämä sakrakivethän on samaa kiveä. Ja mullahan kävi sitten silleen niin, että sitä usein sanotaan, että jos se kivi esimerkiksi katoo tai se kivi menee rikki ja tälleen näin, niin se kivi on tehnyt tehtävänsä, eli sä et tarvitse enää sitä. Niin mullahan kävi sitten niille sakrakiville, että mulla meni sitten sakrasarjasta, meni yksi kivi lohkes, oli lohjennut sen pussukas. Ja mulla oli jo pitkään ollut niistä sakrakivistä silleen niin, että mä en tarvii näitä kiviä. Ja mulla oli ollut pitkään muistakin kivistä, mitä mä kannoin mukana, mulla oli pitkään, että mä en ole minkään kiven kantaja, vaan mä olen kiven antaja. Eli aina kun mulle tulee joku kivi, että mulla on tarve ostaa se kivi, niin se kivi saattaa hetken olla mulla, mutta se ei kuulu mulle. Se on vähän niin kuin vuokralla mulla se kivi. Että mulle tulee tietty ihminen aina mun eteen, jolle mun kuuluu antaa. Esimerkiksi tämä Overcruise, joka kuvasi musta sen minidokkarin, niin hän, mulla oli ihan diippejä keskustelua sen kanssa. Se oli ihan tajuttoman henkinen ihminen. Se tuli mun luokse. Kuvattiin sitä dokkareista. Mä sanoin silleen yhtäkkiä silleen, että sä oot tosi henkinen niin kuin ihminen ja tälleen. Että mun on pakko testaa äijälle yksi juttu. Mulla on aina semmoinen kivikippo, mihin mä olin kerännyt tietyt kivet. Ja se kippo oli sellainen kippo, että tuli tietty henkilö kylää, niin mun mieli alkoi huutaa. Ei jumas, sä tarvii ton kiven, sä tarvii ton kiven. Ja aina se kivi kuului, että se oli se omistaja. Ja se Overcruise oli jännä. Mulla oli pitkään ollut yksi tietty kivi. Sitten tulee mun luokse. Mä sanoin, että mä teen testin sun. Mä toin se kivikipon. Huutaako noista mikään kivi sua? Sitten se ottaa sen kiven, mikä mun mielessä on koko aika pyörinyt, että se kivi kuuluu sille. Se nostaa sen kiven. Tää. Että tää, niinku, tää on ihan kuin magneetti. Mä sanoin, että se on sun. Sitten se on silleen, että saanko mitään? Mä sanoin, että joo. Tässä tulee ihan sikahyvä olo, että oikeasti annat sitä mun. Joo, se on sun kivi. Ei se ole mun kivi. Ei se kuulu mulle, se on sun. Et se on mulla ollut täällä, mutta se on sun. Ja tosi monelle muullekin. Mulle tällä hetkellä, mulla oli ensimmäisen kerran pitkään aikaa, sen jälkeen oli niinku tällainen kivi. Kivikoru, mä en muista nyt, mikä tää kivi on. Ja jostain syystä mun mieli alkoi huutaa, että toi kuuluu mulle. Mä haluan, sen jälkeen ei ole käyttänyt ollenkaan, mä sanoin sen jälkeen vaan tälle, että mulla on yksi asia, minkä mä haluan sulta. Sitten se oli vaan silleen, että no, mä sanoin, että mä haluan sulta ton kivikorun. Sitten sanoin, no ota, saat sen, en mä, siis, kun tää on vielä sellaista kiveä, että tää tekee sen, että sä puhut totuuksia. Että sä puhut täysin, niin kuin, että sä et pysty niin kuin valehtelemaan käytännössä mitään. Niin mulla oli se, että se huusi mua, mutta nyt kun mulla on ollut tää kädessä, niin on 2 päivää, niin mulla on alkanut tulla sellainen olo, että taas kävi niinku se. Mulla on taas niinku se, että nyt kun mulla on ollut 2 päivää tää kädessä, niin taas on sellainen fiilis, että tää ei kuulu mulle. Joo. Okei. Okay. Mulla oli tuon samantyylinen, mutta se oli niinku hiakan ruskea, vähän tummahko, semmoinen, mun mielestä se tarvittiin tiikerikiveksi, niin kuin vähän tiikerin näköinen, se kuin tumman olasihko. Joo, se on. Ja sit niin kuin sanottiin ilmeisesti, että auttaa vatsan toimintaa. Ja Mellu osti sen mulle. Ja samalla tuo Ranne juttu,
se on mun salilla tällä hetkellä itse asiassa. Niin tota, sitä mä pidin jollain dietillä, kun mulla oli maha ongelmia ollut, niin sitten mä luulin sen. Mutta tota, itse en ole kiveihin perehtynyt. Mutta tossakin esimerkiksi, kun sä kerrottu, että sä annoit sen kiven siellä sun dokkarintekijälle, ja jos joku nyt sanoo, että me puhutaan ihan kaiken näköisesti niin sekoilu, me ollaan ihan that's fine, jokainen uskovi haluaa, mutta taas me palataan siihen, mistä mä puhun aikaisemmin, eli sille tuli positiivinen ja hyvä olo, hymy, ja se lähti sen energian kanssa, sen hymyn kanssa pois sun asunnosta, koska se sai sut joku hyvä, ja hän itse uskoi siihen, ja hänen hymy saattoi tarttua vastaan tulevaan ihmiseen. Joku mummo saattoi kävellä häntä vastaan. Olipas tuolla nuorella pojalla kivan näköinen hymy tai hekotti sinne hississä jotain hauskaa. Että silloin, niin kuin, ja se sai siitä positiivista energiaa. Kun taas, jos miettii, että jos sä kävelet tuolla kadulla vaan näyttäen tälle, ja joku ihminen kävelee sun vastaan, se näkee sut, sä ajattelet, no mikähän ton ihmisen ongelma on. Ja mikä sieltä tulee? Sulla tulee heti paska ajatus, negatiivinen ajatus siitä, koska sen naama oli kuin strutsin vitulla. Tässä me puhutaan taas sitä, että jaetaan hyvää energiaa. Niin kuin, että ihan periaatteessa vaikka kommenttikenttä tässä meidän YouTube-kanavassa. Jos sä kirjoitit hyvän positiivisen kommentin, mitä sä kuvittelet? Hei, thanks! Jos joku sanoo, että vittu, te olette kyllä 200 steroidimyykkyä, minkä hoitoa, tai kirjoitetaan tällaista, niin mitä sä kuvittelet? Kaikki ihmiset, jotka lukee sen, ne on silleen, oh, fucking idiot. Niin on, niin kuin, kaikille tulee huono fiilis siitä, että sä tavallaan laitat pahaa energiaa, negatiivista energiaa. Niin ihan niin kuin, positiivinen, negatiivinen. Haluat olla hyvä tyyppi, sä teet hyviä asioita, jaat hyvää energiaa, hymyilet. Jos sä oot huono tyyppi, niin sit jaat sitä negatiivista. Ja tää on yksi syy, minkä takia mua vituttaa tää mun unijuttu, koska mua herään vitutuksella. Vittu, mä ei vittu, kun on taas paskauni. Sit mä niinku... Mä en halua olla vaikka mun tyttöystävän lähelläkään välttämättä, tai edes puhua sille, koska se mua vituttaa, ja mä en halua tartuttaa siihen. Se mä vaan niin kuin meen johonkin eristytään itteni muualle, ja yritän vittu veivän kardio, tein jotain, poltan paukut, että mä saan unohdettu, pääsen siitä vittu unesta ja siitä negatiivisesta fibasta pois, ja pääsen taas jakaa positiivista energiaa. En mä ikinä esimerkiksi tee snappipäivitystä, jos mua vituttaa. Mä saatan tehdä joku läppäpäivitykseen, niin se vittu, niin kuin tiedätkö, mutta eihän mä ikinä niin kuin, oikeasti niin kuin, huonolla fiiliksellä jaa, en mä halua jakaa pahaa energiaa eteenpäin. Et tää on ihmiset, että jos joku haluaa jotain hyviä elämänohjeita, niin sä voit olla hyvä tyyppi tai sä voit olla paska tyyppi, ja sun tekemisellä sä määrität sen, millaista energiaa sä jaat eteenpäin, ja uskokaa tai älkää, mutta mun elämän kokemuksia 29 vuoden aikana, mä oon oppinut sen, että karma on vittu aitoa, se tapahtuu. Ja jos sä oot paskaa, sitä paskaa tulee. Jos sä teet hyvää, sitä hyvää tulee. Mäkin aina sanon, mäkin työssä vaikka esimerkiksi, mä aina ajattelen näin, että rehellisyys maanperi. Mielestäni mä oon aito ja rehellinen, sano mitä ne asiat on, enkä kustata ketään, jotta niin kun se tulee takaisin minulle. Hyvänä energiana. Kun jos mä taas kusettaisin jotain mun asiakkaita sun muita, niin mä luulen, että sieltä tulisi jotain aika paljon paskaa se myöhemmin niskaan. Niin ja mulla on itsellään se, että mä yleensä, niin kuin mäkin tänä päivänä aika paljon, kyllä mä nykyään jätän niitä kommentteja. Joissain niin kuin TikTokkiin mulla on monesti, niin kuin mä puhun jostain aiheesta. Esimerkiksi Locked in -dokumentista tuli puhetta siellä, niin sittenhän siitä niin kuin oikeasti triggeröity aika moni siitä mun videosta, kun mä naurahtelin ja tälleen näin. Sitten mä olin vaan silleen ihan sama, että niinku, et en mä jaksa niinku välittää. Mut sit yleensä, jos mä teen sit oikeasti sellaista kontenttia, missä on oikeasti niinku, missä mä puhun niinku oikeasti asiasta kuin asiasta, ja se on oikeasti semmoista, että se ei ole mitään mielipidettä mistään ohjelmasta tai mistä. Ja sit sinne tulee oikeasti pällikommentti, niin mä yleensä poistan sen kommentin suoraan, koska TikTok on ainakin semmoinen maailma, että kun yksi pällikommentti tulee, niin sen jälkeen siihen yhtyy siihen pällikommenttiin tosi moni. Ja sit se on kohti ihan täynnä niitä, mut sit kun sä poistat sen, ne kommentit sieltä, yksi laittaa tosi positiivisen kommentin, ja sit tulee positiivinen jatkumo. Ja tämä todistaa sen, kuinka vitun lampaita suurella ihmisestä on. Ne ottaa seuraajaa. Oh, joku oli tätä, niin. Mäkin olen. Tiedätkö, en osaa yhtään ajatella omalla niin. Päällään tätä. Joka on ihan uskomaton. Tällaista se on. Tällainen ihminen on lauma eläin, tarvii johtajaa. Sen takia se on, no, jotkut on tekijöitä, jotka on puhujia, jotkut on seuraajia, jotkut on johtajia. Niin se vähän niin kuin se on niin, aika helppoa sitten pärjätä tässä maailmassa, jos oikeasti haluaa miettiä sitä, niin kuin, että
Ja sä ymmärrät tavallaan tämän positiivisen, negatiivisen ja sitten sen, niin kuin, miten se lähtee korreloitumaan sun loppupeleissä sun elämään. Niin kuin, hymyilkää. Kyllä. Hymyilkää aina. Ihmiset niin. Tykkää, niin kuin, me kaikki tiedetään, sinä tiedät, minä tiedän, kaikki kuuntelijat tietää jonkun heidän kaverin, joka aina hymyilee. Sä menet, hei Niko, hei, moro, eli äijä, se aina tulee hymyllä. Ja sä ajattelet positiivisesti tästä ihmisestä, eikö niin? Se hymyilee. Ihminen, joka hymyilee koko ajan, harvempi ajattelee paskaa siitä. Jos on aina hymyllä, okei, hei, sä oot hyvä tyyppi, joo, se on hyvä tyyppi, sä on hyvä. Se on hauska, että tutut. Mutta jos sä tulee, mitä sä kuvittelet, että ihmiset alkaa kuvittelemaan susta? Niin kuin? Mulla on yksi frendi, mikä on, se on italialaisbritti. Et se on puoliksi britti ja puoliksi italialainen. Ja, ja osaa puhua myös suomea. Niin se on sellainen, että niinku, sitä aina duunissakin, niin kaikki rakasti sitä, kaikki dikkas siitä. Se oli aina semmoinen niinku, siis, positiivinen. Ja sitten jos se oli vähänkään masennustiloissa, niin sitten oltiin hämillään niinku heti. Ja totta kai mä yritin aina tukea sitä silloin, jos sillä oli paska. Sillä meni yhdessä vaiheessa vähän elämä perseelle, niin tuin sitä ja kaikkea. Mutta niinku nykyään se on taas semmoinen sama, semmoinen moro, mitä menee ja kaikkea, että se on ihan törkeä hyvällä fiiliksellä ja se on niinku siistiä niinku semmoista niinku seurattavaa. Et. Joo. Jos, kyllä. Oot sä muuten lukenut sitä kirjaa Idiotit ympärillä, niin se on semmoinen kirja, minkä sä ehkä muuten haluat lukea. Ja siitä on varmaan äänikirjoja kanssa. Vahva suuri. Siis mulla on se, mulla on itse asiassa mulla on se kirja. Mä en ole ikinä lukenut sitä, mutta mulla on se kirja himas itse asiassa. Okei, lue se. Meepä lukee tässä seuraavaksi. Mä luulen, että se voi olla aika hyvä juttu. Mä luulen, että sä fiilaat tosi paljon sitä. No mä en ole tällä hetkellä himassa, mä oon tässä Senialla, mutta sit kun mä oon himassa, niin täytyy... Siis mulla on... Jännä, kun sä sanoit ton kirjan nimen, mä muistin saman tien, niin kun mulla on valokuva muisti, niin mä muistin heti, että mulla on vähän aikaa, sit mulla oli se kirja kädessä vielä. Ja sit mä katsoin, kun se luki, että Idiotit ympärilläni. Joo. Mulla on kans kuvamuisti. Mä muistan kuvat ja mä muistan tosi hyvin, niin kuin, mihin mä oon jättänyt tavarat. Niin kuin, koska mä muistan aina se, missä mä oon sen viimeksi nähnyt. Ja kyllä. Nimimuisti. Ihan kauhean. Mulla on siis vitun nolo, kun mulla menee valmennettavat ja asiakkaat sekaisin. Ja jatkuvasti, niin kuin, että mä joudun keksimään mun valmennettavalle. Yksi niin keksin niitä lempinimiä, Pink and the Brain. Ja yhden valmennettajan nimi on, mä sanoin sitä Emmiksi. Mikä vittu sen oikea nimi on? Oh my god, jos sä kuulet tän, oota nytte. Mä en enää tiedä sitä oikeet nimeä, mä tiedän sen vaan Emmi. Nyt sun pitää leikkaa tästä kohti. Eija, se nimi oli Eija, sori Eija. Mä todistin tuon, Eija on ollut mun valmennuksessa kuin vuoden. Mutta mä tiedän Emmin, se on silleen, että sen nimen mä muistan, mä tunnen Emmin, yhden Emmin, niin mä jotenkin linkkaan sen sit siihen. Ja jokaiselle mulla on niin kuin, itse asiassa, sä oot möykky. Mä just yksi päivä mietin, olit sä Tuomo vai Tuomas? Semmoinen Tuomas Korhonen, semmoista mä Tuomo Korhonen, jos mä oon kuullut. Niin kun, mä joudun yksi päivä miettiä tätä, ja olisiko eilen vai toisessa päivänä, kun mä tein sitä thumbnailia, niin mä mietin, että kummin päin se oli, koska mä olin kutsunut Tuomas Takaolan tähän podcastiin silloin, ja sen piti tulla, mutta sitten ei päässyt tulemaan, mutta silloin mä mietin, että hetken, onko meillä kohta kaksi Tuomasta podcastissa, vai mikähän möykyn etunimi oli, mulla, niin kun, mulla on näin huono nimimuisti. No mulla on itsellä, mulla on toi sama, mulla on nimimuisti, mulla on jostain syystä, niin se on mulla huono, mutta sit mä oon taas, niin mä oon luvuissa, esimerkiksi numeroissa mä oon törkeä hyvä, mä muistan aina, jos mä näen jonkun luvun, jos joku koodi pitää muistaa vaikka, niin mä oon nähnyt sen kerran, niin mä yhden kerran skannaan sen niin kuin mieleen, ja sit mä oon silleen, että se oli tää. Tai sit mä otan hetkellisesti sen muistiin johonkin, mun tarvitsee kun pari kertaa tsiikaa, niin sit se jää tonne niin kuin mieleen. Niin kuin varsinkin, kun mun nyt tuli väliaikana tää puhelinnumero, niin pari kertaa tarvitsisi katsoa se numero, niin mä muistan jo sen ulkoa sen puhelinnumeron. Niin kuin, et numerot ja siis ylipäänsä sitten esineet ja kaikki tällaiset, niin kuin, ja tekstit ja kaikki tällaiset, niin ne yleensä jää niin kuin mieleen, mutta nimi on jostain syystä kans itsellään semmonen. Tiedätkö, mitä mulla niin tapahtui? Koska pankkikortin numerokoodi, mä muistan lihasmuistilla, niin kuin, että miten se menee siinä laitteessa. Mutta sitten mä menin erilliselle pankkiautomaatille, ja ne numerot oli eri järjestyksessä. Ne alkoi niin kuin, tiedätkö, tietokoneen näppäimistö, että se oli 789456123. Koska normaalissa on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne oli eri järjestyksessä.
Mä olisin, että miten vitussa tää, en mä muista mun kortin numeroa, PIN-koodi. Mä joudun ottaa mun puhelimen auki ja avata näppäimistön sillä tavalla, että sinne näkyy sen toisinpäinen numero. Sitten mä niinku leikin, että mä painan sitä siihen, eka oli nelonen ja sit tulee, että se toi numero. Ja mä yritän sen silleen, että mä muistin mun pankkikortin PIN-koodi. Niin. Ei, tästä tulee hauska tarina, mä kerron tähän loppuun, voidaan laittaa purkki tämän jälkeen, mutta... Joo. Tää on vuosia sitten, mutta siis tää just kertoo, kuinka huono nimi muisti mulla on. Mä olin sen aikaisen kumppanin kanssa mun porukoilla käymässä, ja me ollaan just ETC:ssä lähdössä mun meidän porukoilta. Ja mun mutsi kysyy multa, hei Timo, mitä te teette viikonloppuksi ja suunnitelmiin? Ja sit mä sanoin mun eksän nimen vahingossa, että joo, me mennään hänen mökille. Ja sit se mun sen aikainen kumppani siinä vieressä, sekin vaan kattoo silleen niinku, että ei vittu, kutsut sä mua just niinku sun eksän nimellä. Mun mutsin reaktio, mun mutsi oli silleen, että mun mutsi reagoi just tälle, mä muistan sen niin hyvin, mun mutsi reaktio, ei helvetti Timo nyt saatana. Sitten vaan niinku, se vaan lähti kävelee, ja sit se oli niinku, et oikeesti nyt. Se niinku, se jätti mut silleen, että okei, teillä tulee aika hyvä puhekeskustelu, kun te ajatte tässä kotiin seuraavaksi. Hän lähtee nyt tästä tilanteesta, hän ei halua nähdä, miten tämä päättyy. Se oli aika nolokyllä. Ei tullut edes, ei edes tullut nabisuun. Se oli, mä vaan sanoin, että joo, sori, mä vähän pilvessä, vähän väsynyt. Mutta tiedätkö, mikä oli jännä? Just ennen kuin sä aloit kertoa tota storya, niin, mulla tuli semmoinen, mulla tuli semmoinen fiilis, että sä kerrot salaa jostain eksästä jonkun storyn tyyliin, tuli tälleen näin. No. Se oli ihan käsittämättä. Sitten se yhtäkkiä, että sä alat kertoa, sitten mä olin silleen, what? Mitä tässä just tapahtui? Niin... Joo. No, nolo hetki. Kyllä. Onko sulla jotain nolo tarina? Mä voin kertoa yhden nolon tarina, tuli mieleen samankaltainen tarina. Tämä on ehkä, kun joku kysyi, jos joku itse asiassa kysymys olikin, että kertokaa jotain tosi noloja hetki, mikä on noloin hetki, niin tämä on semmoinen hetki, kun mua varmaan oikeasti hävetti kaikesta eniten mun elämäni aikana. Siis niin kuin oikeasti hävetti ihan ei kun on sen jälkeen tullutkin, ei puhuta sitä, mutta tämä hetki mua hävetti vitun paljon. Mä olin Amerikassa vaihto-oppilana ja siellä oli sitten semmoinen, mä hengäsin siellä, mulla oli tosi paljon naispuolisia kavereita. Ja sit yhden kanssa alkoi vähän niinku juttuu tulee. Siis sitten oli vähän niinku tyttöystävä tai jotain tällaista, tiiätsä. Mitä nyt 17-vuotiaana on. Ja sitten meidän piti mennä sinne prom dance, eli siis se tanssiaisi. Amerikassa on tosi iso juhla, tiiätsä, haetaan, niin se on niinku iso juttu. Ja sit aina tietysti sä viet sun tyttöystävän sinne näin. Ja sit mä halusin viedä mun tyttöystävän sinne. Ja se sanoi, että joo, ilman muuta, mutta sun täytyy tavata mun isä. Koska se on semmoinen niinku, se vaan kuuluu sen niinku kulttuuriin, tiedät sä, että sit niinku vanhemmat tapaa sen pojan ja näin. Et se kuuluu sellaiseen. Okei. Okay. Sitten järjestettiin treffit ja mentiin hänen isän luokke syömään, koska hänen sen tytön vanhemmat oli niinku eronnut. Mä olin nähnyt sen äidin kyllä, mutta sitten piti mennä sen isälle niinku näyttäytyä, että millainen tyyppi on. Ja sit siellä on just tää, et Allan Jokisen tyylinen, tiedätsä, no, kun guys, you ain't täällä nyt, just semmonen, tiedätsä. Ja se oli aikuinen mies, isokokoinen äijä, ja mä olin 16-vuotias, hei, Timo, täältä Suomesta, tiedätsä. Niin se oli jännä tilanne, ja sit se siinä vähän tiedätsä, vielä kovisteli, tiedätsä, vähän sille pelotteli mua, tietysti mä vähän jännittää, tiedätsä, niin kuin, tiedätsä, et sit tee mitään hölmöä, tiedätsä, kaikkea tällaista vitu ärsyttävää, tiedätsä, vähän kuumotteli pientä poikaa. No, mutta se meni ihan hyvin ja sitten paiskattiin kättä ja kaikki oli hyvin ja mä sain viedä sen tyttären sitten promiin. Viikko ennen tanssiaisi. Me erotaan. Meille juttu ei. Sitten se vaan meni poikki. Ja sitten mä olin varannut jo kaikki tuxedo-puvun ja kaikki oli niin kuin, että mulla on niin kuin setti valmiina. Mutta sitten mulla on niin kuin tanssikaveri. Mä sanoin, että en mä nyt vittu sinne, niin tiedätkö, ei jotkut menee tietenkin ilman, mutta siis niin kuin mä sanoin, että en mä nyt, että mä skippaan tän. Ja sit kun mulla oli muita naispuolisia kavereita, niin no täällä mun tyttöystävällä oli sit serkku, jonka mä myös tunsin. Ja me juteltiin siinä, mä oltiin vähän hengailemaan siinä sitten sen kanssa. Ja sit se oli silleen, että kysyi multa, no ootko menossa sinne tanssiaisiin nyt ilman? Mä sanoin, en mä halua mennä sinne. Mä sanoin, toisin taas siisti kokemus, että yhden kerran mä oon täällä Amerikassa yhden vuoden. Ja tosi siisti kokea kaikki tämmöiset tapahtumat, Halloweenit sun muut, niin kuin Independence Day, kaikki mitä niin kuin tähän amerikkalaiseen vuoteen kuuluu. Mä haluan kokea kaikki nämä juhlat ja kokemukset, koulutut. Että on se siisti, mutta en mä nyt halua mennä sinne ilman. No sit
Tää se serkku oli, no mennään me sitten, että et vie sä mut sinne, niin tota, me nyt tunnettiin ja hengättiin ja nussittiin siinä kuitenkin. Niin tota, sit mä vien sen, me sovitaan, okei, okay, that's fine, mennään. Ja ennen kuin tää tanssijainen alkaa, tää oli hienot nää tanssit, meillä oli Chicagossa lähti risteilualus, ja missä se oli se koko tapahtuma. Ja me asuttiin Chicago, tunti puolitoista oli ajomatkaa meiltä Chicagoon. Niin me ollaan aluksi meidän koululla, niin kun valokuvat otetaan aamulla, tiedätkö, mennään aamulla, otan kuvat ja niin kun, tiedätkö, kaikki vanhemmat tulee sinne koululle ja näin. Ja siellä on hirveä handeli. Kaikki haluaa ottaa kuvia ja siellä on niin kun, kaikki oppilaat ja kaikki oppilaiden molemmat vanhemmat. Se on ihan täynnä ja hirveät handeli. Ja sit se mun tanssipari oli vaan sillä, että hei mun setä on tuolla, käydä moikkaa niitä. Ei mun leikannut siinä vaiheessa. Tietenkin sen setä on se mun exen faija. Ja se ei tietenkään se mun parikaan tajunnut, että mitä se nyt meni tekemään. Sitten tietysti, kun se mun ex oli siellä ilman paria, tyyli itki siellä, kun se oli vähän, niin kuin, vähän nolo olla ilman paria. No, että se on ollut tarpeeksi hyvän näköinen, että joku pyyssä. Niin kuin. Ja sitten se faija on siinä, tietysti, joka on just kovistelu. Ja mä oon silleen, aah, mä oon se, joka duppasi sun tyttären ja otin sen serkun tästä. Nyt sillä tavalla, että vittu, kun mä tapaan sen ja mä tajun sen tilanteen, mä kohtaan sen, mä oon sillai, ei vittu, mä en pysty kattoo sitä, mä katson suoraan lattia vaan. Mua hävettää niin paljon, naama ihan punaisen, mä vaan mietin, kohta sattuu, kohta tärähtää, mä vaan ootin, tiiätsä, niin kohta tulee tohon, tiiätsä. Mä olin vaan siinä ihan vitun nöyränä, tiiätsä, hattu korsin, kun ei vittu, miksi mut laitettiin tähän tilanteeseen. Se hävetti ihan vitun paljon. Mä olin niin niinku, se oli ihan vitun hirveä se tilanne. Ihan se niinku hiki, pelko, adrenaliini, ihan niinku. Ja sit tiiätsä, kun se oli aikuinen iso mies. Vittu, kun pelkästään niinku se tilanne ja se auktoriteetti, niin se jäädytti mut. En mä voinut liikkua. Mä ihan niinku tärisen vaan sen niinku, että ei vittu. Niinku, että vaikka siellä oli kaikki kouluopettajat sun muut, mä vaan mietin, niinku, että ei vitun vittu. Että niinku, mä vaan muistan semmonen, niinku, että mä oon 17-vuotias silloin ja se häpeä ja se pelko ja se vaan lamautti mut. Että tavallaan sen ihmisen aura tai se tilanne. Mä vaan niinku lamautti, mä en pysty tehdä mitään. Oota vaan. Vähän nettilaka. Okei, okay. No mut siis se. Mä lähtin äsken veti ihan. Kerro okay. Vaan. Niin mä vaan lamaannuin siitä tilanteesta. En mä niinku pysty tehdä mitään. Mä olin ihan siinä, että ei vittu, mä olisin halunnut lähteä niinku kävelemään vessaan, äkkiä vaan karkuun, tiiätsä, sit tilanteessa. Mutta en mä pystynyt, mun jalat ei liiku, mä oon ihan niinku jähmettynyt siinä vaan, niinku, ei, niinku, et, se oli ihan hirveä se tilanne, mä muistan se tunteen, mä muistan loppuelämän. No mä voin kuvitella niinku oikeesti, ei jumma. Mulla on itsellään tota, niin on semmonen story, niinku, mulla oli avioero siinä vireillä ja kaikkea. Ja totani, ja olin silloin, asustelin, systeri oli totani, miehensä kanssa Tunisiassa viettämässä totani, lomaa ja pari viikkoa, ja sitten systeri kysyi multa, kun mulla oli avioero päällä, sen se kysyi multa, että haluaisitko tulla bunkkaa hetkeksi, niin kuin, että sun ei tarvitse olla se sun niin kuin exes kanssa siellä saman katon alla, että haluaisitko tulla bunkkaa hetkeksi niin kuin tähän hänen kämpille, että saat niin kuin rauhassa olla, että kaksi viikkoa saat niin kuin lomaa, tietsä, ja sitten mä olin silleen, äijä kuva lagittaa nyt. Joo, no mulla ei lagaa. Jatka vaan. Mä kuulen kyllä. Joo. Niin tota niin sitten se oli hyvä kun mä menin sit sinne kämpille ja mä olin silleen, että joo, tottakai niinku halo, että on et siistii ja sitten tota niin sit mä olin alkanut sinä aikana niin tapailee no, uutta niinku sen aikaista niinku kumppania ja tälleen näin. Ja sitten oli mun kummipojan rippijuhlat tulossa. Ja mä en ollut kato kellekään, hirveän monelle sukulaiselle, mä en ollut kertonut, että mulla on niinku, että mä oon eronnut ja avioero on päällä. Ja sitten mä kysyin sen aikaiselta kumppanille, että, niinku, että haluaisitko, että me oltiin vasta tavattu ja kaikkea, mutta haluaisitko lähteä mun niinku avekiksi rippijuhliin ja tälleen näin. Sitten sanoin, että tietääkö sun sukulaiset, että sä oot edes niinku eronnut, niinku. Sitten ei niistä kaikki tiedä, että sehän se just tässä hauskaa onkin, että haluaisitko lähteä meikäläisen messiin. Sitten se on, että no voin mä lähteä sun seuraksi ja sitten mennään, tiedätkö, sinne niin ja kaikki on silleen, että
että niinku, tiiätkö, mä en ollut kellekään infonnut, niinku mä vaan ilmoitin, että joo, mä tuun tänne kanssa ja tälleen ja tädille ja tälleen. Sitten sanoin, että ok, ja sitten mä tuun sinne sukulaista, on sille. Sitten kysyy hetken päästä, siis ootko sä eronnut vai niinku, ja mä sanoin, että joo, tässä on hänen kanssa ollaan just hiljattain tavattu, että tiiätkö, kuinka awkwardia se oli. Se on suurin osa, tiiätkö, siitä mun niinku lähisuvusta, siellä rippius. Ihan sikana niinku porukkaa ja kaikki tiedät, sä luulee, että mä oon niinku sen yhden ja sama ihmisen kanssa edelleen yhdessä, että mä tuun ihan uuden ihmisen kanssa, tiedät, sä sinne ja esittelee sitä niinku silleen, että niinku me oltiin kirjaimellisesti, kun siellä oli ihminen, jolla oli rippijuhlat, joka oli se juhlakalu, niin tuntuu, että se kaikki keskittyi sen jälkeen niinku meihin, että kaikki tiedät, siikas vaan meitä siellä koko ajan ja silleen, niinku, että mitä hemmettiä tässä on tapahtunut ja mä menin ihan sikavaikeaksi, mä muistan siellä mun kummipoikakin puuttui mulle muistaakseni silloin jostain syystä, että me otettiin joku yhteiskuva ja mä jaoin sen sosiaaliseen mediaan ja se oli saman tien laittu mulle viesti, että voit sä poistaa ton tuolta noin. Sitten oli jotkut niin kuin jopa ihan raivoissaan, tiedätkö, siitä, että mä tein sen niin tiedätkö, yllätyksellisesti, että mä en ollut niin kuin infonnut mitään ja tälleen näin. Se oli ehkä sellainen niin kuin awkwardi juttu. Mitä on niin kuin tapahtunut. Mutta se oli helppoa sulle siinä mielessä, että sä sait kaikille tiedoksen, että te olette eronnut. Koska mulla kävi toi vähän sama, kun me laitettiin Mellun kanssa joku yhteinen kuva johonkin. Mä laitoin johonkin Instagramiin, mikä sitten se levitti sen Facebookiin luonnollisesti siinä yhteydessä, niin mulla tuli sitten kanssa niinku viesti, että kuka tää muija on oikein, ketä sä halaalet tässä, että tota, mitä sun vaimos tykkäs, että mä oon kyllä eronnut sitä. Että se, niinku, se kyllä ihan perässä, että oli kummitteli niinku puolen vuoden takaa, vielä, tai pidemmältä, joku melkein vuoden takaa niinku jengi alkoi laittaa viestiä. Kun ei ole tietenkään, eikä sitä nyt halua aika mainostaa, hei arvotkaa mitä muuten. Niinku, toi oli sillä lailla, siksi mä vaan sanoin, että toi oli sulle varmaan niinku, ehkä helpompi juttu, että kerralla vetäisi sen laastarin irti, kuin sitten ihminen kerralla altaan käymään kertomaan, no nyt me ei olla enää ja sitten on tämä ja tämä, koska ei se nyt ole aina semmoinen niin kauhean miellyttävä tilanne. Mut kyllä mä sanoin, että sukulaisissakin mua välillä niin kuin vituttaa se, vaikka mulla on niin kuin tietyt sukulaiset on tosi rakkaat, mutta välillä niin kuin ärsyttää se, että tuntuu, että mun pitää olla se ilmoitusvelvollinen, niin kuin, että esimerkiksi me ollaan Senjankin kanssa, meillä tulee ihan just tässä niin kuin vuosi täyteen, niin mä oon Senjan esitellyt mun broidille ja sitten tota, niin mun faijalle ja faijan naisystävälle. Kukaan muu niin kuin, käytännössä ei ole nähnyt niin kuin Senjaa. Ja viimeksi kun me oltiin menossa mun faijan synttäreille, niin mulle infotti, että joo, että siellä on aika monta niin kuin sukulaista. Me oltiin menossa varta vasten sinne synttäreille silleen, että mä voin esitellä niin kuin Senjankin siellä. Ja tälleen näin, että niin kuin kaksi kärpästä yhden liskulla, että mennään faijan synttäreille, että samalla mä esittelen niin kuin Senjan ja tälleen näin, niin sitten mä soitan faijalle, että joo, että me oltaisiin nyt tulossa, että sanoin, että vähän kerroin, että voi olla, että menee vähän myöhemmäksi. Sitten mä en ollut infonut, mä ajattelin, että no faija soittaa mulle backiin tyyliin ja kysyy esimerkiksi, että oletteko te tulossa tai muut silloin yleensä tapana, niin kuin, että jos se on mennyt vaikka just faijan synttäreille, niin se kysyy, vaikka jos se haluaa nähdä mua, niin se soittaa ja kysyy, että tota niin, no, että oletteko te mihin aikaa tulos. Kukaan ei soittanut mulle, mun piti olla taas se, joka niinku ilmoittaa tälleen. Mä en jaksanut, mä olisin, sit faija sanoi mulle vaan, että ei täällä enää ole niinku ketään sukulaisista. Mä olin silleen, että mitä vittua. Sitten se on silleen, että joo, että kaikki lähti. Jos mä sanoin, että mutsikin niinku ja tälleen, niin mitä hittoa. Sitten sanoin, että joo, että kaikki, niinku, että mikä kiire niille niinku tuli. Et mä ymmärsin, että sinne jotkut jää vähän ottaa kuppiikin ja tälleen näin. No, sit faijalle vaan niin kun ei susta kuulunut mitään. Niin kun. Sitten mä olin faijalle, niin en mä jaksanut soitella. Niin kun, että mä ajattelin, että mutsi tai joku olisi tyyliin vähän niin soittanut ja kysynyt, että monen aikaa tuot tulosta. En jaksanut niin rupea soittelemaan. Sitten sanoin, että no, täällä me ollaan niin kun, hänen naisystävän kanssa. Mutta tietyllä tavalla se oli kiva, että siellä ei sit ollut loppujen lopuksi. Että se oli taas niin kun, tietyllä tavalla niin Senjalle semmoinen pehmeä lasku, että me mennään sinne faijan synttäreille ja siellä on faija ja faijan niin kun, naisystävä. Niin se oli ihan kiva, koska se oli tosi rauhallinen. Me saatiin siinä kunnolla, että se tutustui ja keskusteltiin ja tälleen näin. Niin, et se voi olla, että se olisi tullut niin kuin, vähän niin kuin, että se granaatti olisi heitetty keskelle huonetta, kun se on kaikki, tiedätkö, silleen, että meidänkin suvussa on vähän sellaista, että no, olin vaan sanomassa sitä, että kun munkin suvussa on vähän sellaista, että kaikki tulee niin kuin, välillä vähän niin kuin jopa väkisin halaamaan, tiedätkö, silleen, että kun
kaikki ei ole niin kuin sellaista halaja ihmistä välttämättä. Niin. Kyllä Mellu tapas mun perheen ekaa kertaa, niin mä katsoin, mikä vittu mun, onks, niin mä yritin kysyä Mellu, että ootko sä ottanut jotain? Se käytössä, mä en ihan paniikkiin, se oli ihan sellainen, se oli ihan niin kuin jännittävissä aika paljon. Ja se alkoi flippaamassa puhelimesta. Mun äiti on nyt soittaa, mun täytyy soittaa takaisin sillä. Niin kun, se oli ihan sellaisessa paniikkitilasta, että sit mun perhe ei ehkä ottanut sitä niin ehkä lämpimästi tervetulleeksi. Tiedät, että se aha, taas Timolla taas joku. Tiedät, tai joku vähän tälleen, että oli mun perhe. Niin kun, niin, se niin. Vähän varmaan se energia vähän tarttukin, jos me ei ollut ehkä tuntunut itseä niin tervetulleeksi. Niin kun, että ei olisi, hei, mukava tutustunut. Se, aah, moi, moi. Vähän sellainen, niin kun, että niin tota, se oli ehkä, muistan vaan semmoisen. Miten Mellu, mutta ihan hyvin nykyään tietysti, mutta se ensimmäinen tapaaminen on aina vähän semmoinen, no kuka sitä niin, niin. Tulee, niin, kyllä. Mut. Eikö toi niin hauskaa, että kun mä oon niin taas mä oon, silleen sen jää tutustunut, että mä oon jo tuntenut niin kuin hänen siskonsa ennen kuin mä oon tutustunut niin kuin sen jää, että kun on ollut välillä, kun mä tein jo ovihommia yhdessä ravintolassa, niin ne oli välillä siellä asiakkaana. Niin mä oon sitä kautta niin kuin tunsin ne jo, niin kuin yhden hänen isosiskon tuntenut jo vuosia. Niin mulla on niin helppo, tiiä, että kun me mennään vaikka hänen siskoja tapaamaan, niin siis tiedän ne jo ja kaikkea. Mulla on niin helppo olla niin kuin silleen vaan, että ne on mulle jo entuudestaan tuttuja. Mut kun taas sit Senia ei ole nähnyt, niin kuin, Senia on varmaan eniten niin kuin ollut silleen, että me ollaan oltu just jossain juhlimassa ja sit broidi on ollut käymässä ja tälleen näin. Mun luona, niin sen on varmaan eniten mun broidia nähnyt. Mut sit taas niin mun faijaansa on nähnyt kerran, mun frendeis on nähnyt, mun paras ystävää, niin parhaa ystävää nähnyt monta kertaa tälleen, mut sit se, että se on niin mun mutsia nähnyt, eikä tää mun muut niin sukulaisia, niin se on, ymmärrän sen jännityksen ja sen kaiken, että jos mulla olisi semmonen, että mä joutuisin vaan yhtäkkiä mennä ja tutustua ihan niin kaikkiin uusiin ihmisiin. Kun mulla on niin kuin sen jään jotkut kaveritkin on mulle niin kuin entuudestaan ja tuttuja. Kun on sitten sen jään jotkut frendeistä, niin on myös sen jään siskojen kavereita. Niin se on niin kuin taas mulle silleen ollut helppo. Joo. No meillä, kun mä tapasin taas Mellun vanhemmat, niin kävi sellainen, niin kuin, että mä näen ne kerran, se mutsi ja se faija. Ne on eronnut, me käytiin ehkä molemmille oli oma päivänsä. Ja sitten on silleen, moi mä oon Timo ja mä vien sun tyttären pois Suomesta, mä en tiedä milloin me tullaan, mihin me mennään, ei meillä mitään suunnitelmia. Mä oon lähes maailmalle, mä otan sun lapses mukaan. se on se, että on nyt selvää. Vähän semmoinen. Kyllä ne vissiin tykkää musta. Tai no, miettii sen, että ja sitten katsoo tätä mun sosiaalista mediaa ja kaikki, mitä mä tämän puhun ja tein. Ai, tollanen tyyppi. Testo, Timo. Kyllä mä sanoin, että äsken näissä podcasteissa niin on kyllä hyvin tullut joltain frendeiltäkin niin kuin viestiä. Tuli tuossa viime meidän höpinöintistä, kun puhuttiin ajan huoskasta ja kaikesta näistä, niin siinä oli hyvä kyllä yksi frendi laittoi mulle viestiä, että äijä vissiin puhui musta, että se oli vissiin minä, josta puhuin. Sanoin, joo, se laittoi mulle puhuin, viestiäkin. Niin. Oliko se Jani tai joku? Joo, kyllä. Kato, muisti nimen. Joo. Kyllä. Okei, meillä on aika alle 2 tuntia purkista, että settiä eikä laiteta nippuun, mä pääsen kanssa syömään tosta. Laita. Hei Tuomo, oli tosi hauska höpötellä tänään, tuli tosi hyvä fiilis. Oli. Niin kuin me puhuttiin just ennen kuin aloitettiin, mä olin se, että mä oon nukkunut aika vähän, mä en tiedä jaksaks mä, mutta hyvin tästä tuli energiaa, niin Niin, eipä mitään. Kyllä. Kiitos Tuomo ja kiitos kaikille kuuntelijoille, käykää tsekkaa description boxiin ja nähdään ensi jakson parissa. Yes, kiitos.